Mainiota sunnuntai-iltaa ja tervetuloa seuraamaan Voittaja Winner-näyttelyn huipentumaa. Tämä on suora lähetys Helsingin messukeskuksesta ja mun kanssa studiossa kommentaattorina tänään Tapio Eerola, tervetuloa. Kiitoksia. Sä olet Koiramalehden päätoimittaja ja kaikkien rotujen tuomari, joten ei varmasti ihan vieras tapahtuma ole tänä tää sinullekaan. Ei todellakaan, 30 vuotta joka vuosi täällä. Minkälainen tapahtuma on ollut tähän asti? Erittäin onnistunut, paljon väkeä ja mukava tunnelma. Jatketaan Tapio kanssa täällä vielä, mutta nyt mennään tuonne takahuoneeseen, missä on Joanna Kuvaja. Todellakin täällä ollaan takahuoneessa tällä hetkellä ja kasvattajaryhmä on aivan hetkisen kuluttua lähdössä tuonne kehään. Otetaan vähän viime hetken tunnelmia tarkkaan lukemaan, nimittäin en tiedä, mutta ainakin pari sataa koiraa täällä tällä hetkellä on, jos yhtään kuvassa pystyy hahmottamaan, niin koiria on pitkä liuta ja löytyy totta kai myös ihmisiä kasvattajia, joilla on pitkä päivä takana. Tässä muun muassa Harri Reimari, kasvattaja. Miltäs tämä päivä on tuntunut? Varmaan aika aikaisin olette aloittaneet. No kyllä, se aamutuima alkoi ja tässä iltaa taitaa mennä aika pitkälle, että ihan hienosti. Kyllä tätä jaksaa, kun katsoo näitä, että täällä on hienosti väkeä ja tällaisessa on aina kiva olla mukana. Minkälaiset odotukset on ja kuinka paljon jännittää? No ainahan pientä jännitystä pitää olla mutta niin mennään nyt kävelemään oikein hienosti tuosta ohi ja hienossa kavalkaadissa olla mukana, niin se jo riittää. Hyvä, ei muuta kuin menestystä teille. Ja sitten tästä vielä otetaan viereinen kasvattaja Tarja Väätänen. Tarja, mikä sinun jännitysasteikolla 1-10? Voi kuule sanoa sitä 11. No oho, eli niinkin paljon. Kyllä yli menee 10. Yli 10 menee. Ja aamu on varhain lähtenyt käyntiin teilläkin. Kyllä se 5 lähti, kun koirat lähti ulkoiluttamaan ja siitä se lähti sitten. Ja koko päivä täällä. Ja jännitys huipussa. Ja odotukset korkealla? No joo, se on jo meille voitto, kun me päästään käymään täällä kehässä. Se jo riittää, kun ollaan ROP-kasvattaja, niin se tälle päivälle riittää. Ei muuta, en häiritse enempää, pidän peukkuja pystyssä. Oikein paljon tuuria. Kiitos. Näin, takahuonetunnelmat siis kuten kuvissa näkyykin ehkä, ainakin täällä on aistittavissa tämä hieno jännitys. Tee muuta kuin jatketaan sieltä studiosta. Voittaja Winner 2012 näyttely on kaksipäiväinen niin kuin joka vuosi ja eilen täällä oli myöskin huikea näyttelypäivä. Näyttelyn parhaaksi koiraksi valittiin Portugalin vesikoira Light My Fire da Bedra da Anixa, jonka omistavat Laura Brown ja Isabel Santos. Tällaisia olivat tunnelmat teille messukeskuksessa. Thank you.
Ja sitten me ollaan päässyt takaisin tänne toiminnan keskipisteeseen. Tapio, ole hyvä, mitä siellä tapahtuu tällä hetkellä? No, koiranäyttelyssähän aina ensin suurin osa päivästä käytetään siihen, että kaikki yksilöt arvostellaan roduittain siellä rotukehissä. Ja sitten lopuksi on nämä finaalit, joita kutsutaan ryhmäkilpailuiksi. Ja täällä on nyt menossa kasvattajaryhmien kilpailu, eli valitaan kasvattajaryhmistä 4 parasta. Kasvattajaryhmä tarkoittaa siis sitä, että nämä kaikki koirat, ne on samaa rotua ja ne ovat saman kasvattajan, samojen henkilöiden kasvattamia. Ja sitten näitä tuomari vertaa toisiin kasvattajaryhmiin siinä ja tietysti rodun rotumääritelmään ja valitsee oman näkemyksensä mukaisesti sitten ne 4 parasta, mitkä sijoitetaan. Tämähän on valtava kilpailu meillä. Eihän tällaisia kasvattajaryhmämääriä ole missään muualla maailmassa, missään näyttelyssä. Meillä varmaan ei kukaan ole laskenut tänäänkään, että kuinka monta rotunsa parasta kasvattajaryhmää tuossa kehässä käy pyörähtämässä, mutta arvioisin, että vähintään 200. Ja näitä ryhmiä on tietysti sitten jo joissakin yleisissä roduissa siellä rotukehässä ollut useampia. On voinut olla 5 eri kasvattajaa, jotka kilpailevat keskenänsä siitä, että kenen ryhmä on ne ensinnäkin, niin sen rodun paras kasvattajaryhmä ja saa sitä kautta lunastettua tavallaan sen tiketin tähän loppukilpailuun. Siellä montako kasvattaja epäilisit, että on tässä loppukirjassa mukana? No kyllä, uskoisin. Meillähän on rotuja Suomessa jo lähes 400 ja tässä näyttelyssäkin yli 300. Että kyllä varmasti yli 200 ryhmää ja siksihän tätä kilpailua on yritetty vähän niin kuin joustavoittaa ja nopeuttaa sillä tavalla, että aikaisemminhan otettiin kaikki nämä rotunsa parhaat kasvattajaryhmät niin tähän isoon kehään yhtä aikaa, mutta käytännön syistä niin nyt tehdään sillä tavalla, että jokainen ryhmä vuorollaan juoksee tuosta tuon puolikaaren läpi ja tuomari sitten valitsee siitä, tavallaan vetää siitä matkan varrelta, niin ne jatkoon tulevat niin odottamaan vuoroaan. Että ei se, jos ajatellaan, että siellä olisi 200kin kasvattajaryhmää ja jokaisessa on 4 koiraa, niin sehän tarkoittaa sitä, että tuohon kehään pitäisi saada kerralla mahtumaan 800 koiraa ja se ei ihan taida olla mahdollista. Oltaisiin täällä vielä huomennakin ainakin. Joo, eikä se tuomari ainakaan näkisi niitä toisten joukosta, että mikähän näistä nyt mahtaisi paras olla. Se on aivan juuri näin. Me palataan tänne kehään ihan varmasti tässä vielä jatkuvasti illan mittaan, kun täällä kehän laidalla kerran saadaan kunnia olla, mutta tässä vaiheessa me ollaan saatu studioon myös illan ensimmäinen vieras ja hän on Vappu Alatalo. Tervetuloa. Kiitos. Sulla on ihan huikean mielenkiintoinen titteli. Etkö sä ole urheilupsykologi niin kuin ammatti tai psykologi, mutta erikoistunut urheilupsykologiaan? Joo, kyllä. Se on ensinnäkin tällaiseen vähälle maallikolle. Mitä se tarkoittaa näin kansankielellä? Se tarkoittaa sitä, että työskennellään urheilijoiden kanssa henkisellä puolella valmentamalla heitä huippusuorituksiin. Eli sitä henkistä viimeistä niittiä, mikä tarvitaan sen kaiken muun treenin päälle, jotta se tulee oikealla hetkellä oikeassa paikassa esiin. Ja sä oot työskennellyt ihan hirveästi koirien, tai siis lähinnä kun niinku aikaisemmin puhuttiin, niin työskennellään pääsääntöisesti omistajien parissa, koska yleensähän tässä koiran koulutuksessa on hieno homma, että se menee yleensä keskitytään enemmän niin kuin omistajiin kuin koiriimmin, että omistajia koulutetaan, eikö se ole just näin? Joo, kyllä se niin menee. Kauanko sä oot tätä työtä tehnyt? Mä oon oman toimen ohella 15 vuotta, mutta nyt päätoimisesti sitten 5 vuoden ajan jäin yrittäjäksi ja tehen näitä hommia pääasiassa. Mitä kaikkea sun toimenkuvaan tai työhön kuuluu? Minkälaisia juttuja sä teet? No, urheilupsykologian puolella mä käyn luennoimassa seuratilaa. Olin eilen täällä puhumassa. Ja sit mulla on yksilöohjattavia, eli kilpailijoita, jotka haluaa menestyä, jotka haluaa päästä huipulle, haluaa voittaa ja haluaa sitten sen viimeisen silauksen. Mä oon myöskin Agility-liiton valmennusrenkaassa psyykkisen valmennuksen asiantuntijana, että on siellä leireillä kouluttamassa niitä leireilijöitä, valmentamassa niitä isoihin kisoihin. Kerro vähän ihan käytännön esimerkkejä. Minkälaisia neuvoja sä annat heille? No mä en yritä hirveästi antaa neuvoja oikeastaan, vaan yritetään löytää siltä ihmiseltä se, mikä sitä pyörittää, mikä sitä pelottaa, mikä sitä hirvittää, mikä sen saa niin kuin syttymään ja mikä sen saa uskaltamaan niissä tilanteissa, kun lähdetään vaikka finaaliin. Eli yritän sitä kautta lähteä liikkeelle ja sitten
jalostaa niitä asioita. Ja tietenkin sitten on joitain ajattelumalleja ja tunteen säätelyä esimerkiksi, joita opetellaan ihan mielikuvaharjoituksia. Miten tavoitteet kannattaa asettaa niin, että se olo, että aina voi voittaa, ettei ikään kuin tule häviötilanteita. Silloin on paljon helpompi uskaltaa rennosti vetää se huippusuoritus siellä MM-finaalissakin. Minkälaista on työskennellä koirien kanssa, kun siinä on kuitenkin elävä olento ja ihminen, joita sun molempia pitäisi periaatteessa pystyä vähän psyykkaamaan, että miten se ihminen saa siitä koirasta parhaan esille? Se täytyy sanoa, että omasta koiraurheilutaustasta on hirveästi hyötyä tässä ja siitä, että mä myös koulutan koiria. Et sitten kun on usein niitä tilanteita, että aina tiedä, että onko se ongelma ihmisen päässä vai koiran päässä, niin silloin on hyvä, että tietää siitäkin jotain. Mutta onhan se niin, että tämmöisessä lajissa, missä on eläin, on tavallaan se kilpailuväline tai kilpailukaveri, niin se, että niillä kahdella synkkaa, niin se ei ole niin itsestään selvää kuin, että suksien kanssa synkkaa tai mailan kanssa synkkaa. Se on totta. Mikä on sitten, voiko tulla tällaisia pattitilanteita, että ihminen menee koiransa kanssa täysin lukkoon eikä saa sitä enää toimimaan tavallaan niin kuin ennen? Ja miten semmoisista pattitilanteista sitten pääsee? Kyllähän sellaisia tulee silloin varsinkin, kun on tavoitteet korkealla, jos on joku tiukka aikaraja itselle asetettuna vaikka, niin silloin kun tulee joku virhe, aika useinhan ennen isoja kisoja tulee joku sellainen virhe, mitä se lähdetään työstään pois. Ja jos silloin on se pakkotila, tavallaan että ajattelee, että nyt on pakko voittaa, pakko saada tämä juttu toimimaan, niin silloinhan se tilanne lukkeutuu. Et tavallaan se sellainen rento, että saa ihmiset rentoutumaan, että hei sä osaat tämän ja nyt vaan teette helppoja juttuja vähän aikaa koiran kanssa, niin ensi viikolla se varmaan toimii. Se, jos ihmiset saa siihen mukaan, niin sitten se lähtee. Mikä on semmoinen tärkein asia, mitä ihmisen pitäisi oppia koiran kouluttamisesta ja koiran kanssa kilpailemisesta? Se, että aina kun lähtee sen koiran kanssa liikkeelle, on se treeniin tai kisaan, niin se tärkein asia ensin on tehdä ne asiat koiran kanssa, olla sen koiran kanssa, tehdä se yhteistyö. Ja sitten sitä voittamista voi unelmoida ennen kuin lähtee sinne reeneihin, mutta ei enää siinä paikan päällä. Et se on tärkeintä, että on koiran kanssa siinä hetkessä. Ja hevosilla tietenkin ihan sama, että täytyy keskittyä siihen tekemiseen. Mitä me ollaan menossa sinne Agiradalle tekemään? Miten me tehdään tämä silloin, kun me tehdään se hyvin? Mitäs tätä voisit soveltaa näyttelyihin? Me ollaan nyt tällaisessa valtavan isossa näyttelyssä. Täytyyhän täällä olla aivan älytön jännitys päällä tuo kehien laidalla ihmisillä. Ja tietysti saattaa välittyä koiraankin äkkiä. No se, mikä on oikeastaan kaikille se hyvä neuvo, että kun odottaa omaa vuoroaan, sitten rupeaa jännittämään, niin kannattaisi aina miettiä se muistikuva siitä, milloin se koira tai se yhteistyö on toiminut tosi hyvin. Joku sellainen onnistunut muisto. Ja käydä se läpi ja miettiä, että vitsi, me ollaan aika hyviä. Ja sit sinne kehään. Tämä oli loistava neuvo. Kiitoksia sulle, Vappu, paljon vierailusta. Ja me palataan Tapion kanssa nyt tänne kehään, missä on vielä. Valitaan ilmeisesti kasvattajaryhmien parhaimmistoa, eikö näin, Tapio? Joo, se on kesken se kilpailu ja niitä tulee tuolta vasemmalta sisään ja poistuu oikealta ulos. En ole laskenut, kuinka monta on mennyt, mutta tuskin ollaan ihan loppupäässäkään vielä. Kommentoisitko vielä pikkasen noita tällä hetkellä tuolta poimittuja koiria, mitä siellä on? No sanotaan näin, että kaikki koirien arvostelu tietysti perustuu siihen, että jokaiselle rodulle on kirjoitettu rotumääritelmä ja tuomari tulkitsee sitä rotumääritelmää. Jokainen sitten tietysti kokemuksensa ja parhaan kykynsä mukaan. Ja sitten niin tämmöinen kasvattajaryhmä, niin siinä on erittäin oleellista se, että niiden pitäisi olla aika tasaisia sitten, että se rotumääritelmäkin monesti antaa kuitenkin aika paljon semmoista väliä mahdollisuutta tulkita, mutta että tässä haetaan mahdollisimman tasaisia ryhmiä ja ne, mitkä ovat jatkossa, niin kyllä ne usein tässäkin lajissa on sellaisia, jotka ovat aikaisemminkin pärjänneet, että se vaatii kasvattajalta aika paljon, että hänen pitää niin kuin pitää näiden kasvattajien omistajien aika tiivistä yhteyttä, sopia etukäteen, mihin näyttelyihin mennään ja ketä siellä on, ja sitten pitää vähän tämän tasoisissa jo todella suurissa tapahtumissa, niin pitää vielä niin kuin olla aika lailla huolella treenattua ja niiden pitää käyttäytyä hyvin. Että. Siellä on afgaanit tällä hetkellä. No siinä on afgaanit tällä hetkellä, kun ne nopeasti katsoo tuotakin ryhmää, niin ei siinä noiden neljän koiran välillä mitään eroja havaitse. Ne on hyvin, hyvin tasaiset ja korkeatasoiset koirat. Ja tietysti se auttaa, että on kaikki saman värisiä, että se on monesti jossakin rodussa voi olla hyvin erilaisia värivariaatioita, jolloin ei ole niin helppoa saada tasaista ryhmää aikaiseksi. Että jos on saman värisiä, niin kuin Newfoundlandin koirat lähes aina ovat mustia, niin silloin se on huomattavasti paljon helpompi niin kasvattaa tasainen ryhmä ainakin värin puolesta. Se on totta. Tässä tosiaan varmaan vielä tovi odotellaan, että saadaan parhaat valittua.
Joo, tämähän menee sillä tavalla niin kuin kaikki nämä ryhmäkilpailut, että tuomari ottaa sitten osan niistä parhaimmista jatkoon tai niin kuin parhaat ryhmät jatkoon ja niitä tarkastellaan siinä isossa kehässä sitten vähän huolellisemmin ja enemmän, että kyllähän kokenut tuomari vaikka voisi kuvitella, että miten ihmeessä sitä tuostakin pystyy poimimaan, kun niitä juoksee 200 ryhmää, niin miten niistä pystyy poimimaan, sanotaan nyt vaikka 10 jatkoon menevää, mutta kyllä kokenut tuomari niin kuin tässäkin tapauksessa niin kykenee sen aika nopeilla silmäyksellä kyllä sen tasaisuuden näkemään. Ja tokihan sitten täällä koiranäyttelyssä tapahtuu sillä tavalla, että tuolla esiarvostellaan tuolla NS-takahuoneessa niin nämä koirat, eli tuomari katsoo nämä ryhmät ja muodostaa siellä jo jonkunlaisen esikäsityksen siitä, että mitkä tulee sijoittumaan, mitkä hän ottaa jatkoon ja muuta. Tässäkin on tuomarina kokenut ruotsalainen allrounder Göran Budegård. Hän on kyllä alun perin vinttikoiraspesialisti, mutta kyllä varmasti on kaikkia näitä rotuja niin monta kertaa arvostellut, että näkee kyllä sen tason ja kasvattajaryhmän tasaisuuden ja esiintymisen niin aika nopeallakin silmäyksellä. Sitten tämmöinen näyttely on tietysti aina mielenkiintoinen, mikä meillä nyt on, kun ennen vanhaan, eli siis sanotaan vielä 5 vuotta sitten, niin meillä oli täällä Helsingissäkin tämä messukeskuksen näyttely sellainen, että se oli 2-päiväinen, eli puolet ryhmistä oli toisena päivänä ja puolet toisena. Nyt on sitten, kun kansainvälinen vuorovaikutus kun koko ajan lisääntyy, niin on entistä enemmän ulkomaalaisia kilpailijoita ja niin poispäin. Niistä halutaan tietysti mahdollisuus kilpailla ja voittaa niitä sertifikaatteja, joilla koirat tulee valioiksi ja voittajatitteleitä, niin vähän enemmän. Niin sitten on siirrytty sitten tähän systeemiin, että meilläkin on lauantaina ihan itsenäinen oma näyttelynsä kaikki ryhmät ja sunnuntaina oma näyttelynsä kaikki ryhmät. Silloin tulee mielenkiintoisia vertailutilanteita näissä finaaleissa, koska osa koirista saattaa olla samoja ja onkin usein samoja ja osa on sitten eri koiria kuin edellisenä päivänä. Ja esimerkiksi nyt näissä kasvattajaryhmissä kyllä hyvin näkee, että siinä on aika monta samaa ryhmää, mitä eilen jo oli ja mitä eilen sijoittui siis näissä, jotka on valituissa. Et kyllä se koiranäyttely siinä mielessä kilpailulaji on kuin mikä tahansa muu kilpailulaji, että kyllä se laatu sieltä sitten kuitenkin erottuu, että vaikka on kyseessä arvostelulaji, niin kyllä se ne hyvät, jotka on lauantaina hyviä, niin yleensä ovat sunnuntainakin hyviä. Toki siinä nyt on toleranssia, mutta sä oot itse toiminut kaikki rotujen tuomarina maailman sivun. Kuinka paljon sä oot reissannut ja nähnyt maailmalla, minkälaisia koiranäyttelyt siellä on? No kyllä, mä useissa kymmenissä maissa olen arvostellut ja suomalaiset tuomarit on hyvässä maineessa ulkomailla, että kyllähän me aika paljon reissataan ja meidän näyttelythän on niin kuin maailmassa suurimmasta päästä, mutta sanotaan näin, että se laatu ei välttämättä ole ihan suoraan verrannollinen niin kuin siihen kokoon, että kyllähän monta kertaa voi olla vähän pienempikin tapahtuma ja koirien laatu voi olla hyvin korkea ja sitten se vähän riippuu maittain ja kasvattajistakin, että missä on päteviä ja kokeneita ja innostuneita kasvattajia, niin joku rotu on meillä maailman huipputasoa ja sitten joku toinen rotu on jossain toisessa maassa ja jossain pienessäkin maassa, niin voi olla sitten jossain yksittäisessä rodussa joku erinomainen kasvattaja, jolla on korkeata laatua. Siellä aletaan olla palkitsemistilanteessa jo. Siinä palkitaan jo, siellä on niin Lassa Apso-ryhmä sijoittunut 4. ja Dalmatian koirat 3. Koiranäyttelyssä sijoitetaan aina näissä kansainvälisen kennelliiton jäsenmaissa, eli FCI-maissa, niin 4 parasta. Ja tässä tulee toiseksi MOPSI-ryhmä. Ja tämäkin on hyvin hyvä esimerkki siitä, kuinka kansainvälisiä tämmöiset kilpailut tänä päivänä on. Tämä on Tange Toppenskennelin MOPSI-ryhmä ja nämä tulee Norjasta. Täällä on ilmeisesti olla tosiaan aika paljon ulkomaan vieraita jo. Joo. Suomessa näyttelyissä. Joo, ja toi Dalmatian koiraryhmä, joka tuli 3., niin se on myöskin ruotsalais-norjalainen tai norjalainen, en ole ihan varma. Ja sitten se Lassa Apso-ryhmä Siksua Kennelistä on suomalainen ryhmä, kasvattaja Juha Kares hyvin tunnettu ja kuuluisa nimi koiramaailmassa ja on myöskin tuomari.
Ja tämän kilpailun voittaa nyt Newfoundlandin koireryhmä. Ja tämäkin on varsin menestynyt. Outi Lius on suomalainen kasvattaja ja hänen Wave Seekers -kennelinsä on hyvin menestynyt. Ja yksi tämän kennelin koira viime vuonnakin tänä vuonna ollut yksi ihan Suomen voitokkaimpia, koko maailman voitokkaimpia Newfoundlandin koiria. Tämä on myöskin sellainen rotu, jossa Suomessa on aika vahvat perinteet. Eli meillä on jostain tuolta 60-luvulta asti ollut niin ihan maailman mittakaavassakin niin parhaiten Newfoundlandin koiria. Se on näyttävän näköinen rotu kyllä, ei voi muuta sanoa. Se on näyttävän näköinen rotu ja sitten kun se on tuommoinen pitkänomainen, niin yleensä liikkuvat pitkillä askelilla hyvin sillä lailla vetävästi. Että, ja vaikka ne on noinkin suuria ja painavia, niin aika tyypillistä hyville Newfoundlandin koirille on, että ne niin sanotusti kantaa itsensä hyvin. Että liikkuvat yllättävän sulavasti tuohon kuitenkin aika huimaan painoon nähden. Mutta tietysti, kuten sanottu, arvostelulaji on aina arvostelulaji. Mä olin aikoinaan itse urheilutoimittajana ja sitten joka vuosi piti äänestää sitä vuoden parasta urheilijaa, niin kyllähän se vähän tuntui silloin yhtenä vuonna hassunkuriselta, kun piti äänestää, että oliko Nykäsen Matti kahdella kullalla parempi kuin Maria-Liisa Hämäläinen kolmella kullalla. Niin samalla lailla se on tietysti tässä, että kyllä nuo kaikki huippuryhmät voisi varmaan pistää hyvällä omalla tunnolla mihin järjestykseen tahansa, eikä siinä nyt mikään vääryys tapahtuisi. Ihan varmasti, ihan varmasti. Palataan kehään ja hetken kuluttua, mutta nyt me ollaan saatu lisää vieraita studion Tommi Viren. Tervetuloa. Kiitos. Sä olet eläinkouluttaja, etkä pelkästään siis koiran kouluttaja, vaikka siitä varmaan olet tullut tunnetuimmaksi. No, koiria nyt ylipäätään koulutetaan eniten. Et sehän on niinku laji, minkä kanssa eniten ollaan koulutuksen kanssa tekemisissä. Ja ei kouluttaja voi välttää sitä asiaa. Et voi valita sitä lajia. Se nyt on vaan yleisin laji, mitä koulutetaan. Mun on pakko tähän kärkeen kysyä, koska mä oon kuullut, että sä vedät kanakursseja. Joo, kanakurssi on semmoinen slangisana. Pitäisi puhua koulutustekniikan peruskursseista. Okei. No tää tuli mulle tällaisen niin kanakurssi lainausmerkeissä. Mutta se ilmeisesti tarkoituksena on lähinnä osoittaa, että miten opetat koulutustekniikoita. Joo, siis kouluttajat harjoittelee oppimisteorioiden hallintaa yksinkertaisen villieläimen kaltaisesti käyttäytyvän eläimen kanssa. Siitä siinä on kyse. Mites kauan sä oot koirien kanssa touhunut sitten? No, mulla henkilökohtaisesti ei ollut oikein siihen vaihtoehtoon koskaan. Et mä oon semmoisesta perheestä, missä on harrastettu valoskuoratoimintaa Saksan paimenkoiraa 48 vuodesta lähtien. Just. Et mä oon kasvanut niiden parissa ja sit vasta aikuisella ruvennut vapaaehtoisesti osallistumaan tähän. Siihen asti vähän niinku polvekin. Niin. Sut tunnetaan tosiaan arvostettuna koiran kouluttaja, mutta minkälainen sun niinku tää koulutus itsessään on tähän hommaan? No sanotaan, että nyt niinku viimeiset vajaa 10 vuotta on ollut vasta niinku mahdollista opiskella kouluttamista, mitä kouluttaminen itsessä on. Ja silloin kun mä oon siihen innostunut itse tuolla 90-luvun puolivälissä innostunut niinku kouluttamisesta, en niinkään koiran harrastamisesta, vaan kouluttamisesta yksistään, niin silloin piti kääntää joka kivi ja löytää käytännössä niinku ensin tie, mitä lähdet kulkemaan ja niin poispäin. Ja sitten lopulta se löytyi se koulutustiede sieltä, että käyttäytymisanalyysi niin sanotusti on voimakkaasti kehittyvä tieteenala ja sen juuret on vahvasti psykologiassa ja sieltä se sitten rupesi niinku löytymään niitä tutkijoita, käyttäytymistutkijoita ja tieteentekijöitä ja niin poispäin. Eli itse oppinut, koska ei ollut mahdollista tässä maassa opiskella vielä niin kuin muutamia vuosia. Aivan oikein. Nyt sitten ne perusperiaatteet. Mitkä ne on tällä hetkellä sun koulutusmetodeissa? No, perusperiaatehan on se, että niin kuin menestyksessä koulutus perustuu eläimen tarjoamalle toiminnalle. Jos me halutaan, että se on motivoitunut se eläin, niin sitten sen pitää osoittaa sen eläimen, että se tykkää tehdä sitä, mitä siltä pyydetään. Ja se on se semmoinen niin kuin kuningasajatus siinä, että eläin näyttää, että ootko sä oikeassa vai väärässä. Kouluttajan mielipiteellä ei ole niin kuin merkitystä siinä asiassa. Jatketaan sun kanssa ihan heti, mutta piipahdetaan nopsaan tuolla kehän puolella. Siellä näyttää olevan roturyhmä 5, siellä on oikein väärin näin, vai mitä Tapin? Siellä on menossa roturyhmä 5, pystykorvat. Ja siitähän käytetään semmoistakin ryhmää kuin pystykorvat ja alkukantaiset koirat. Aiemmin puhuttiin alkukantaisista tyypeistä. Mun on pakko Tommille kanankasvattajana myös kommentoida, että ei ne suinkaan ole villieläimen lailla käyttäytyviä, eivätkä nämä pystykorvatkaan ole. Joo, ne on lähinnä villieläinten kaltaista käytöstä. Villieläimissä on paljon samoja asioita. Pieni hetki, sillä Joonalla on tällä hetkellä haastattelussa kasvattajaryhmän parhaat.
todellakin täällä on ryhmä erittäin iloisia ja onnellisia ihmisiä sekä koiria. Newfoundland koirien kasvattaja Outi Lius. Se tuli voitto kotiin tämän sunnuntai-ehtoon kunniaksi. Ihan mielettömän upea fiilis kyllä. Niin varmasti pitkä päivä teilläkin takana. Kerro kellon aika, milloin tämä sunnuntai on alkanut. No itse asiassa se alkoi tässä tämän yhden koiran pesulla ja föönillä tuossa 7 aikaa aamulla, kun yksi ryhmän koirista ei ollut eiliselle ilmoitettu, niin sitä ei sit voinut vielä perjantaina kunnostaa, niin sitten se piti tänä aamuna aloittaa ja siitä se sitten lähti. Ja mistä olette tänne Helsinkiin matkanneet? No tuosta ihan läheltä, Järvenpään vierestä Haarajoelta. No se sen tässä helpottaa vähän, että matkaa ei ole niin paljon, mutta kerro Outi oma historia tiivistettynä kasvattajana. No mä oon hankkinut ensimmäisen nöffin heti, kun oon muuttanut vanhempien luota pois 95 ja vuonna 2003 kasvattanut ensimmäisen pentueen ja kovasti tehnyt töitä rodun eteen ja aika paljon liikkunut ulkomailla näyttelyissä ja valinnut jalostusmateriaalia sieltä ja tosi hienolta tuntuu, että se työ palkitaan nyt tällä lailla. Aivan varmasti. Kerro, että miksi juuri tämä rotu? Itsekin tämä jännitys ja tämmöinen tunne häkeltyy. Joo. No itse asiassa silloin tosiaan myöhäisteininä, kun muutin pois, niin tämä tuntui vaan semmoiselta, kun tämä löytyi, niin omalta rodulta. Ja enkä ole tuntenut samanlaista intohimoa mitään muuta rotua kohtaan, että näitä sitten on siitä asti ollut. Kasvattajana, mihin sinä kiinnität eniten huomiota? No ehdottomasti, kun on tämmöinen jättirotu kyseessä, niin tietenkin terveys on tosi tärkeä asia näillä. Eli iso rodun, niin täytyy pystyä liikkumaan vaivattomasti, olla erittäin hyvä rakenteinen koira. Että se terve rakenne, hyvät liikkeet, tietysti erinomainen luonne pitää olla ehdottomasti tämän kokoisella koiralla. Kuuluu tietenkin nöffille ja mahdollisimman pitkä terve elämä harrastuskoirana olisi niin kuin päämäärä. Outi Lius, miten tätä hienoa voittoa nyt juhlistetaan? Täällä on hymy korvissa yhdellä ja toisella. En osaa vielä yhtään sanoa, mutta kyllä meidän täytyy nyt jotain keksiä, mutta eiköhän se tästä valkene, missä sitten juhlistetaan. Näin kuuluu tehdä. Onnea vielä kerran. Outi, koko tiimi ja nämä upeat koirat. Kiitos kerta kaikkiaan. Kiitos paljon. Katsotaan tähän väliin pieni palanen historia, nimittäin Sirpa Pellikka on kouluttanut koiria koko ikänsä ja oikeastaan viime vuosituhannelta saakka. Miten koiran kouluttaminen on muuttunut siitä tässä seuraavassa lisää? Mä oon aloittanut koiraharrastuksen 50-60-luvun vaihteessa. Mä sain silloin ensimmäisen koirani. Sitten mä liityin semmoiseen kuin Helsingin palveluskoirahharrastajiin. Ja asuttiin siihen aikaan Eirassa, niin polkupyörällä ajoin Mannerheimin tietä pitkin Laakson kentälle koirakoulutuksia 2 kertaa viikossa. Ja sieltä se oppi alkoi tulemaan sitten. Sitten sattui semmoinen juttu, kun tarvittiin rahaa, niin oli sen tupla- ja kuittikilpailu ja mä menin sinne ja siellä mä voitin pääpalkinnon sitten tietysti. Sen jälkeen Kenneliitto kutsui mut sinne töihin, eli virkailijaksi. Mä olin 45 vuotta Suomen Kenneliitossa toimessa ja tietysti koiria tuli vuosien varrella lisää ja kokemusta. Sitten myöskin musta tuli palveluskoirakokeiden tuomari ja olen myöskin pelastuskoiria kouluttanut ja kilpailu pelastuskoirilla. Ja olen myöskin niiden molempien lajien kansainvälinen tuomari. Mä oon kirjoittanut 2 kirjaa koirista. Ydinajatus on se, että ihmiset oppisivat tietämään, miten koiraa voi kouluttaa, minkälaisia metodia voi käyttää. Miten koira oppii käyttämään nenänsä jäljestämällä, miten se oppii risteilemällä käyttämään korkeaa päätä taas. Kaikessa asiassahan on, kun on jonkunlaiset ohjeet, niin on helpompi lähteä suorittamaan tämmöistä tehtävää silloin. Mutta koirat, aina täytyy muistaa, että koira on yksilö. Ihan niin kuin ihmisissäkin. Jokaista koiraa ei voi kouluttaa samalla lailla, vaan se täytyy soveltaa sen yksilön luonteenpiirteiden mukaan. Ja ennen kaikkea myöskin täytyy muistaa, se ohjaaja on se toinen puoli sitä koulutusta. Koiria on helppo kouluttaa, paljon helpompi kouluttaa kuin niitä omistajia. Täytyy sanoa, että yhteiskunta oli silloin erilainen kuin tänä päivänä. Se asenne ei ollut niin kilpailullinen, ei pyritty mihinkään. Koiria tietysti ei ollut niin paljon kuin tänä päivänä, ei ollut mitään koirabuumia. Ja niin kuin toisella lailla suhtauduttiin niihin koiriin. Pääasia oli antaa koirille sellaista peruskoulutusta. Ei koirilla ollut palloja eikä makupaloja. Ja siitä ne vaan oppi pikkuhiljaa.
Sellainen pyhä sääntö oli, että käsky, pakote ja kiitos. Se pakote oli se, että nykästiin pikkusen hihnasta ja annettiin sitten uusi käsky. Ja koirat käveli, me käveltiin rinkiä ja koirat käveli suurin piirtein 1,5 metriä toisistaan. Eli koirista tuli paljon sosiaalisempi kuin tänä päivänä. Ja siellä on myöskin koulutusohjaaja siellä kentällä, joka koko ajan neuvoo sitten, että mitä pitää tehdä ja auttaa. Ja näiden sen aikaisten, ne oli kaikki melkein sodassa olleita miehiä, ketkä oli silloin meidän koulutusohjaajia, jotka neuvoi sitten koiran koulutusta. Siellä oli hyvin rauhallinen ja miellyttävä olotila meillä kaikilla. Siis ei ollut mitään semmoista hässäkkää ja oltiin hyvin yhteen hiileen puhaltavaisia. Koiria oli vähän ja pidettiin niin kuin porukalla, pidettiin talkoita, korjattiin esteitä ja tehtiin kaikenlaisia. Tämä yhteiselo oli jotenkin tiiviimpää. Mutta idissä on se siis, että se on muuttunut tämä koiran koulutus totaalisesti siitä 60-70-luvun peruskoulutuksesta. Et nyt on tullut tämä kilpailu, niin kuin koko yhteiskunta on muuttunut, niin nyt on tämä tämmöinen kilpailumentaliteetti. Jokainen haluaa saada jonkunlaisen palkinnon koirallaan. Mutta tärkeintä olisi tämä arkitottelevaisuus. Mennä niin kutsutulle arkitottelevaisuuskursseille. Mutta koira ei ole muuttunut miksikään, se on edelleen se sama Pavlovin koira. Aivan yksinkertaisesti. Näitä metodia kun käytetään, niin koira voi kouluttaa. Mitä mietteet tämä Tommi herätti sussa? No ihan positiivisia mietteitä tietysti, koska ajatukset on hyvin pitkälle, voi sanoa, yksi yhteen. Että niin kuin yhdyn noihin. Ja ylipäätään ihmisille, joilla on paljon kokemusta jostakin asiasta, mitä ne tekee, niin tykkään kuunnella, koska niin kuin kokemus on raaka opettaja, mutta se todellakin on opettaja. Aivan varmasti. Mut eikö koulutusmetodit ollut silloin jonkun verran kovempia aikana? Et mäkin muistan tuon litaniaa, että tulee niinku käsky ja sitten pakote ja sitten kiitos. Joo. Et nykyään se pakote tavallaan, et eikö se jää siitä vähän niinku, niin sanotusti hyvällä kouluttamisesta pois? No hyvästä ja hyvästä, mikä nyt on käytännössä. Vaikea määritellä, että mikä on hyvää. Vähän niin kuin Pellikka sanoi, niin yksilöllisesti pitää katsoa, minkä kanssa ollaan menossa. Pääperiaatehan on tietysti se, että tehdään se mahdollisimman niin kuin positiivisen menetelmin niin, että se eläin pitää siitä, mitä sille opetetaan. Ja sitten tämä tällainen, minkä otit esiin, niin tämä lähestymistapa, niin tähän perustuu silloin tämmöisen vastentahtoisen, vastahakoiseen oppimiseen, että tehdään asioita välttääkseen jotakin. Eläimet osaa erotella hyvät asiat huonosta asioista, koirat mukaan lukien, ja se osaa erottaa, että mikä on kahdesta vaihtoehdosta se parempi vaihtoehto. Aivan oikein. Minkälaisia ongelmia sä törmäät työssä? Onko olemassa jotain perusongelmaa? Onko arkitottelevaisuuden puute esimerkiksi yksi semmoinen? No on. Onhan se, niin kuin tässä kävi tässä esiin, niin kyllähän se on käytännössä se, että kun on kilpailuhenkistä tai koko yhteiskunta on muuttunut, niin kuin toimii hirveän nopeasti ja suuri volyymi kaikissa. Halutaan nopeasti asioita, koska eletään aika valmiissa maailmassa. Ja sitten se työmäärä, minkä joutuu näkemään koulutuksen eteen, niin se yllättää ihmiset. Ihmiset ei valmiit tekemään niin paljon töitä kuin se edellyttää. Ja peruskäytökset on niitä vaikeita juttuja sen takia, koska niiden pitäisi toimia aina, eikä vaan tietyssä kontekstissa. Ja se toimii kehänauheen sisällä hyvin, se riittää monelle. Mutta kun elämää on kehänauheen ulkopuolellakin, niin sit monesti niinku tulee vähän pomppuisempaa sitä matkanteosta. Ja siihen ei ole sit välttämättä niin suuresti kiinnitetä huomio, koska ei siitä saa minkäänlaista arvostusta, minkäänlaista renikkaa rintaa, että mulla on hyvin käyttäytyvä koira kotona. Näin on. Onko ihmisellä jotain perusvirhettä, minkä se tekee kouluttaessa? Osaisitko mainita semmoista niin muutamaa, mitä... No, koiran koulutuksesta, kun puhutaan käytännössä, niin hiinankäytötekniikka on niin kuin yksi asia. Ensimmäinen siinä on, miten mä sanoisin, uskaltaisin sanoa, että jos on 5 koiraa, niin kyllä niistä 3-4 koiraa niin kuin vetää taluttimessa, mikä tarkoittaa, että ihminen ei ole funtsannut, että mitä sillä taluttimella, niin kuin, mikä sen tarkoitus on. Eli sieltä puuttuu ikään kuin sille eläimelle, koiralle kertominen, että okei, tarkkaile minua, pysyttele lähellä, mennään yhdessä, eikä niin, että me on sidottu toisiinsa ja koetetaan kulkea johonkin suuntaan. Et se on se ensimmäinen juttu, missä tehdään niin kuin iso moka, että opetetaan koira vetämään taluttimessa, koska koirat ei osaa vetää taluttimessa, ennen kuin joku opettaa ne niille.
niissä ei ole, niillä ei ole talutinta, missä ne voisi vetää. Mä tässä tunnen huonoa omaa tuntoa. Ei tarvii, et ole yksin. Se on hyvä, koska mä oon puolustautunut sillä, että mulla on kaksi vetokoiraa. Joo. Eihän ne nyt. Okay. Vetää käskystä huolimatta. Nimenomaan joo, ne on vetokoiria myös remmissä, mutta ei siitä sen enempää. Julkisuudessa on herännyt hirveästi keskustelua esimerkiksi Cesar Milanista, joka perustaa koulutuksensa niin kuin koiran alkukantaisuuden ymmärtämiseen. Se on lähinnä sitä, että se on polveutunut sudesta ja tavallaan toimii samalla tavalla kuin susi laumassa. Onko se ihan metsässä se kaveri? No eihän se nyt ihan metsässä ole. Sehän on karismaattinen kaveri, jolla on niinku hyvät tekniset taidot ja niin poispäin. Tiedot tietysti vaatii päivittämistä, jotka on tietysti päivittyy kaiken aikaa, kun saa kokemusta ja tekee asioita ja niin poispäin. Ja ne on ne, mistä yleensä lähdetään liikkeelle. Koiran koulutus on lähtenyt liikkeelle niistä periaatteista niin kuin mantereesta riippumatta ja niin poispäin. Ja tänä päivänä kyseinen herra on monesta asiasta eri mieltä kuin niissä jaksoissa, mitä tänä päivänä täällä nähdään ja niin poispäin. Että kehitystä tapahtuu ja niin poispäin. Mutta nämä tällaiset niin kuin laumahierarkian tuijottaminen enemmän kuin eläimen käytöksen huomioiminen, niin siinä mennään kyllä niin kuin mettään. Jatketaan Tommi sun kanssa vielä, mutta nyt mennään katsomaan. Täällä on nimittäin ihan viime hetket menossa. Ryhmä viitosen palkitsemissa Tapio. Joo, pystykorvat-ryhmän voittajat tässä valittiin ja Soile Bister on suomalainen kokenut kaikkien rotujen tuomari ja ainakin nyt tällä kertaa, kun aina noissa nettikeskusteluissa herkästi sanotaan, että aina samat koirat voittavat ja aina samat rodut voittavat ja naamalla voitetaan ja niin poispäin, kun on arvostelulaji, niin kyllähän teki hyvin niin rohkeita ratkaisuja. Tässä hän sijoitti sellaisia rotuja, jotka eivät todellakaan ole mitään vakiosijoittujia, niin ryhmäkilpailussa siellä sijoittui japanilainen Sikoku, joita saa, en ole nyt ihan varma, onko Suomessa jo enemmän kuin yksi, mutta se voi olla, että toi on Suomen ainoa. Ja sitten siellä sijoittui lunnikoira, joka on hyvin harvinainen norjalainen rotu myöskin ja hyvin semmoinen erikoisella tavalla liikkuvakin, että niin kuin tuomarin täytyy se todella tuntea, että hän tietää, että tämä on hyvä sen rodun edustaja. Ja vielä sijoittui Sirneco del Etna, joka on tuommoinen pienehkö vinttikoiratyyppinen pystykorva ja kyllä nämä on niitä rotuja, jotka eivät kauhean usein todellakaan voita ja hienoa tietysti suomalaisittain, että siinä nyt sitten suomalainen rotu, meidän kansallisrotu Suomen pystykorva voitti koko tämän ryhmän. Aika huikea juttu kyllä ja tuomarilta hieno suoritus. Koirasta näki, että ei ole välttämättä niin kuin ihan hirveän kokenut näyttelykävijä. Että no sanotaan nyt näin, kyllä se voi olla hyvin kokenut näyttelykävijä, mutta niin Suomen pystykorva on aika tyypillinen suomalainen. Niillä on aika paljon tuota omaa tahtoa ja vaikka on sitä kokemustakin, niin se ei ole ihan niin helppoa. Meillähän on tässä asiantuntija, mä en uskalla kysyä paljon, kun Tommi on näiden omistajia ohjannut. Ja Suomen pystykorva on myöskin hyvin herkkä, että se on oikein erinomainen esimerkki siitä, että niin kuin pakottamalla ja käskypakote ja niin poispäin linjalla ei kyllä sitten päästä yhtään mihinkään. Mutta voi myöskin olla, että kyllä koiratkin on sellaisia, että kyllä ne niin kuin tilanteen tajuaa ja sanotaan noin, että kun tuossakin esiinnytään, niin sehän esiintyi se Suomen pystykorva varsin mallikkaasti ihan siihen asti, kunnes mentiin sinne palkintopallille. Eli niin kuin tavallaan se omistaja jo sitten niin kuin antoi sen, en tiedä antoiko, mutta antoi varmaan sen vapaa käskyn tai ainakin niin kuin ilmaisi, että nyt tämä muuttui vapaaksi ja sitten se esiintyminen muuttui vähän riehakkaammaksi. Esiintyminen muuttui niin sanotusti esiintymiseksi. Hän halusi näyttää kanssa, että täältä palkinnalta on ennenkin joku nami löytynyt. Tommi, palataan vielä suhun. Onko sä sitä mieltä kuitenkin, että kaikkia koiria voi lähtökohtaisesti kouluttaa samalla tavalla? Oli kyseessä sitten 40-kilonen koira tai 5-kilonen koira. Toimiinko samat periaatteet? Periaatteellisella tasolla kyllä. Mutta tietysti käytännön tasolla rupeaa homma muuttumaan. Aina pitää ottaa huomioon se yksilö ja mistä on kyse. Ja ne perusperiaatteet pitäisi löytää sieltä. Eli ymmärtää ne asiat, ne ärsykkeet, mihin se elää reagoi, mistä se on kiinnostunut, mihin se reagoi, oppia ennakoimaan niitä. Ja sitten ruveta kouluttamaan sille sellaisia asioita, millä sä pystyt kontrolloimaan sen koiran käytöstä. Ja se, millä tavalla koulutetaan, niin se on vaihtoehtoja hakea sille suuri motivaatio johonkin asiaan suuren toistomäärän kautta ja palkkion käytön avulla. Tai sitten vastentahtoisen oppimisen kautta, mitä tässä on mainittu ja moneen kertaan otettu esiin.
sillä tavalla vastentahtoisen oppimisen kautta, rankaisun kautta on koulutettu eläimiä tiettävästi 4000 vuotta. Ja 200-300 vuotta ennen meidän ajanlaskun alkua roomalaiset kirjoitti jo koirankoulutusoppaan, että miten käytännössä niin kuin voidaan kouluttaa koiria. Ja ne perustuu käytännössä niihin asioihin. Mutta siellä on myöskin käytetty jonkinlaisia palkitsemismenetelmiä, että mikä tässä nyt sitten on uutta ja uutta. Niin tieto lisääntyy, yksityiskohtainen tieto ja niin poispäin. Eläinten käyttäytymistä tieto lisääntyy. Koiria on tutkittu, koirien käyttäytymistä on tutkittu aika vähän. Ja nyt vasta ruvetaan niin kuin tosissaan tutkimaan, että niin meillä on aika lähellä tässä tämmöinen eläin, jonka tutkiminen on jäänyt aika vähäiseksi. Ja näin ollen sieltä tulee hetken päästä niin kuin täyslaidallinen niin kuin uutta tietoa koiran käyttäytymistä, mihin juuri kukaan ei ole kiinnittänyt huomioon, vaan on tutkittu muita eläimiä ja muiden eläinten käyttäytymisiä. Ja vähän sillä mä oon itsekin tehnyt, että mä oon jättäytynyt ikään kuin koiraharrastuksesta ja keskittynyt muiden eläinten niin kuin käyttäytymisen ymmärtämiseen ja koulutuksen avulla muokkaamaan niiden käytöstä, joka sitten taas helpottaa operoimista minkä tahansa rodun, että on se 4-kilonen tai 104-kilonen koira, niin ei se mun lähestymistapaa muuta siinä koulutuksessa. Toi kuulostaa mielenkiintoiselta. Kerro nyt ihan muutamalla lauseella lisää, että mitä se on, mitä se tarkoittaa. Siis, kuten sanottu, niin perustan sen homman sille, että se eläin haluaa tehdä mun kanssa töitä. Tarkka, mikä sitä kiinnostaa, on se, minkä mä haluan saada selville. Mistä asioista se eläin on kiinnostunut? Ympäristössä on monia asioita, mistä se on kiinnostunut. Jos mä haluan onnistua, pystyä ikään kuin kulkien sen kanssa löysän hihnoin, niin mun täytyy tiedostaa, mistä se on kiinnostunut. Ja pyytää, opettaa sille jotain, mitä mä voin pyytää sitä tekemään niissä tilanteissa, kun tulee käytännössä se, että naru kiristyy, koska se on kiinnostuneempi ympäristöstä kuin minusta. Jos se on iso koira ja naru kiristyy, niin se on dramaattisempaa kuin se pieni koira, mutta niin kuin aavistukset jo. Pointti on se, että sen ei tarvitsisi kiristyä ollenkaan. Sitten mennään kuuntelemaan pystykorvavoittajan haastattelu. Täältä piti Päivi Silomäke ottaa hihasta kiinni ja kysästä hänen omia tunnelmiaan siitä, että upea suomalainen Suomen pystykorva voitti omassa kehässään. Päivi, minkälaisia mietteitä tämä sinussa herätti? No kyllä täytyy sanoa, että oli todella hienoa ja hatunnosto tuomarille, että arvostaa suomalaista rotua, koska näin välttämättä on niin tavallaan valmiita esiintymään kuin nämä perinteiset tavallaan show-pystykorvat, että tuomarin täytyy vähän ymmärtää tiettyjä tämmöisiä pikkunyansseja, mitä tulee siitä käyttäytymisestä tuolla kehässä. Löytyykö teiltä, oliko koiran nimi Ukko? Juu, Lapinukko. Lapinukko nimenomaan. Löytyykö teiltä Lapinukon kanssa mitään erikoisia nyansseja tänään kehässä? No varmaan se on ehkä sellainen niin kuin temperamentti ja iloisuus, että me varmaan niin kuin ollaan vähän ylikin huumoristisia tuolla kehässä välillä. Ja yleisöä hauskuutetaan eri tempuilla. Se on hieno asia. Mutta Päivi, tästä sitten pitäisi vielä se huipentuma läpäistä, eli Best in Show, minkälaisilla valmisteluilla iltaan? No ei, mennään rauhallisin mieli ja toivotaan parasta, että hieno tosiaan päästä kansalliskoiralla Best in Show-kehään tällaisessa näyttelyssä. Tämä on upea, varsinkin meidän kaikkien suomalaistikin puolesta. Minä pidän oikein paljon peukkuja ja varmasti moni muukin. Joo, kiitos paljon. Sitten mennään vielä takaisin kehään kuikasemaan, mitä siellä tapahtuu. Mutta Tommi, kerro vielä tähän loppuun, että mitä sä haluaisit sanoa kaikille suomalaisille koiranomistajille ja sitten koiraa harkitseville? No, koiraa harkitseville ensinnäkin, että kannattaa selvittää perinjuurin itselleen, miten monta vuotta sulla on aikaa paneutua siihen asiaan päivittäin. Koska niitä otetaan hirveän hepposin perustein ja sitten meillä on paljon koiria vailla kotia ja niin poispäin. Ihmisillä ei ole aikaa paneutua niin pitkään kuin tarvii. Ja sitten kun sä oot ottanut sen koiran, niin onnistuaksesi sen koiran kanssa, niin tee asiat sille mahdollisimman helpoiksi. Eli treenaa paljon, mutta pyydä helppoja asioita niin paljon, että saat rutiinin aikaiseksi. Tämä oli hienoa. Kiitos. Kiitos vierailusta. Sitten me siirrytään terriereiden pariin, eikö näin, Tapio? Joo, täällä on nyt niin kuin näitä ryhmiähän on tässä koiranäyttelyjaottelussa 10. Eli rodut on jaettu 10 eri ryhmään ja tässä loppukilpailussa niin jokaisen ryhmän ne 4 parasta sijoitetaan, jokaisen ryhmän koirat kilpailevat ja me ollaan nyt tässä jo hiljalleen kääntymässä sillä lailla loppusuoralle, että meillä on kolmanneksi viimeinen ryhmä eli terrieriryhmä tänään vuorossa. Terrieriryhmähän on yleensä niin kuin kolmas järjestyksessä alusta päin, mutta tämä oli käännetty ryhmäjärjestys tänään. Miten sä kommentoisit näitä terriereitä? Näähän on aika tällainen niin ärhäkkärotu. Ei, tai roturyhmä. Niin, ei ne ole ärhäköitä, säpäkkä on parempi sana, siis ne on temperamenttisia, niillä on yleensä metsästysviettiä ja ne on saalisviettisiä ja se tekee sen, että
ne on loppujen lopuksi niin kuin tämä opettaminen esimerkiksi näyttelyssä esiintymiseen, niin saattaa olla jopa helpompaa kuin monella muulla rodulla. Ne on itse varmoja, ne esiintyy ryhdikkäästi luontaisesti ja eivätkä ihan pienestä hätkähdä, eivätkä sillä lailla niin kuin niiden itseluottamus ei horju. Ne on siinä mielessä kiitollisia näyttelyrotuja. Toki ne on sitten myöskin vähän sellaisia, että niillä on sitä omaa tahtoa aika paljon, että jonkun verran täytyy tietysti siinä niin kuin harjoitteluvaiheessa osata sitä ohjata oikeaan huomaan sitä omaa tahtoa, mutta terrieriryhmän on perinteisesti kaikissa koiranäyttelyissä niin yksi korkeatasoisimmista ja sanotaan näin, että terrierit ei aikaisemmin, sanotaan kymmenkunta vuotta sitten ollut Suomessa vielä, niin kauhean yleisiäkään, jos verrataan muihin maihin, että terrieriryhmän tämmöinen nousu Suomessa on tapahtunut kyllä oikeastaan vasta tässä 2000-luvulla, niin kuin tämmöinen määrällinen nousu, että Suomen Kennelliitto rekisteröi tuommoiset 50 000 pentua vuodessa nykyään, ja terriereiden osuus niin oli näistä ryhmistä niin oikeastaan pitkään niin yksi pienimmistä, ja nyt se on hiljalleen hivuttautunut sinne suurempaan suosioon. Ja varmaan ne niin kuin rotuina monet nämä pienet terrierit niin kuin kaupunkikoiriksi esimerkiksi aika hyvin sopiikin, että ne on sopeutuvaisia, ne on sen verran itsevarmoja, että niiden kanssa on helppo tulla toimeen, mutta ne ei silti vie suurta tilaa. Palataan ja hetken kuluttua vielä tänne terrierikehään, mutta piipahdetaan sitä ennen Joonnan kanssa temppu- ja aktivointinäytöksessä, joka nähtiin täällä aikaisemmin täällä messukeskuksessa tänään päivällä. Vieressäni on Camilla Peura Koirakoulu Kompanssista. Camilla, kerro, miten tärkeää on koiran aktivointi? Aktivointi on tärkeää pennuille, jotta me saadaan virtaa suunnattua oikeaan suuntaan. Aikuisille koirille se on taas tärkeää, että me saadaan niille lajityypillistä mielekästä tekemistä, eli parannettu sitä elämänlaatua niillä. Ja vanhoille koirille taas aktivointi on tosi tärkeää, että me saadaan sen koiran mieli pysymään virkeänä ja koira sitä kautta terveempänä ja muuten niin kuin mukana tässä hommassa. Mikä merkitys puolestaan on sitten koiran omistajan ja koiran väliselle suhteelle tällä? Se, että tekee koiran kanssa jotakin, niin me saadaan siitä sitä suhdetta parannettua ja syvennettyä. Ja usein just kun tehdään temppuja, niin se on semmoista rentoa meininkiä. Ei ole niin semmoista onnistumisen pakkoa tai yhtään mitään sellaista. Jolloin se on semmoista hauskaa, tehdään yhdessä. Sä oot mielenkiintoisempi sun koiran silmissä, jolloin sen koiran on järkevämpää kuunnellakin, mitä sä sanot. Camilla, nyt seuraavaksi estraadi on teidän vähän aikaa Bunjon kanssa. Voitte näyttää kaikkia temppuja meille. Okei. Otetaan Bunjolla on tosissaan arsenaalia. Otetaanpas istu. Purre. Hyvin. Ylös. Hyvin. Terrieri. Terrieri, yes. Eli Bunjolle on tosissaan opetettu paljon temppuja. Ja Bunjo on semmoinen aika reipas kaveri. Eli jos ei olisi tehty, Bunjo on siis jo 8-vuotias, että jos ei olisi tehty näitä kaikkia juttuja, niin musta tuntuu, että tällä kaverilla niin sanotusti skippaisi yli. Teepäs runt. Hyvä. Runt. Elä hauku. Hyvä. Aivan loistavaa. Kiitoksia, yes, Camilla ja Bunjo. Voi, hienosti. Tästä me siirrytäänkin kätevästi ihmisen ja koiran kohtaamiseen. Se saattaa herättää monenlaisia tunteita sekä koirassa että ihmisessä. Ja etenkin lapsen ja koiran kohtaaminen on sellainen homma, mistä valitettavan usein on vähän negatiivisessakin mielessä ollut julkisuudessa puhetta. Mutta kaverikoirien avulla Suomessa opetetaan sitä, että miten lapsi kohtaa koiran. Ja tästä aiheesta on puhumassa mun kanssa Pia Kasper. Sä oot kouluttaja Koirakoulu Visiosta. Tervetuloa. Joo. Kiitos. Lähdetään liikkeelle susta itsestä. Minkälainen koirahistoria sulla on? No itse sain ensimmäisen koiran, kun olin 10-vuotias, kultaisen noutajan. Nyt mulla on Tanskan dokkeja on 3 kappaletta ja sitten 1 Border Collie. Tai oikeastaan 12 kappaletta, että mulla on 9 pentuakin tällä hetkellä. Sulla on sellainen kevyt filske kotona sitten? Joo, kyllä. Ei pääse niinku tekeminen loppumaan kesken? Ei, ja sitten tosiaan 2 ihmislasta. Okei. Siellä sit tosiaan riittää puuhaa. Joo, ihan kyllä. Varmasti. Mitä sä huomasit aikanaan, että tämä on sellainen aihe, mihin oikeasti saattaisi tarvita vähän jeesiä, että miten opetetaan koira ja lapsi tulee keskenään toimeen? No en mä tiedä, varmaan ihan siinä, kun tuli näitä omia lapsia. Mulla oli silloin yksi vanha Tanskan dokki, joka ei ollut hirveän innokas tässä asiassa.
Ja sitten vaan tietysti, kun on niitä lapsia ja koiria, niin että miten se elo sujuu parhaiten sitten. Mitä sä oot kouluttautunut ylipäänsä niin kuin koiran kouluttajaksi? No siis mä oon opiskellut nytten tätä eläintenkouluttajan ammattitutkintoa. Mä oon näyttöä vaille valmis siitä, kun kerkeis hoitaa sen loppuun. Ja on käynyt nämä meidän koirakouluvision omat kouluttajakoulutukset. Palataan ihan hetken kuluttua tähän aiheeseen, mutta katsotaan pieni esimerkki tässä vaiheessa eräästä koiraperheestä, johon kuuluu isä, äiti, pieni tytär sekä ei ehkä ihan tuolla helpoin yhdistelmä myöskään kolme amstaffia. Eli meillä on yksi lapsi, ihan kohta 2 vuotta täyttävä Emma. Ja sitten meillä on 3 Amerikan Staffordshiren terrieriä, eli amstaffia. Meillä on ollut kaikki koirat siis silloin, kun Emma on syntynyt. Aluksi ne oli aika väliinpitämättömiä, sen ihan semmoisen pikkuvauva-ajan. Oli huolehtivat kyllä ja vahtivat päiväunilla ja muuta, mutta ei silleen kauheasti kiinnittänyt huomiota. Et sitten kun Emma lähti liikkeelle ja rupesi ottaa itse kontaktia koiriin, niin sitten koiratkin rupesi kiinnostumaan niin Emmasta. Mitä sitten sanotaan kertoa? Sitten välillä on tietysti ollut niitäkin aikoja, kun koirat olisi varmaan sitä mieltä, että olisi parempi, jos lasta ei olisi samoissa neliöissä, koska kyllä koiratkin saa varmasti osansa siitä kohta 2-vuotiaan energiasta ja uhmasta. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että vaikka Emma tietää, että koiria ei saa lyödä, eikä koiria saa häiritä silloin, kun koirat nukkuu tai silloin, kun koirat syö, niin Emma tekee sitä silti. Koirat suhtautuu siihen aika pitkäpinnaisesti, mutta mun mielestä mun tehtävä aikuisena on rajata sitä. Yritetään tehdä Emmalle tosi selkeäksi sitä, mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Ihan samalla tavalla kuin koirillekin, mutta kyllä toi lapsi varmaan enemmän aiheuttaa ongelmia. Meillä on tuolla vanhimmalla koiralla, eli Aapolla, on vähän selkäongelmia ja se on ihan käytännön sanelemaa, että meillä lapsi ei koirien päällä kiipeile. Sä voit antaa Kertulle puusukki. Koirat ei meillä leiki sisällä, johtuen siitä, että noissa koirissa on massaa yhteensä yli 90 kiloa. Jos ne sais pistää täällä pyörämyrskyn käyntiin, niin siinä olisi yksi tommonen 11-kiloinen tyttö aika kevyttä kauraa. Ja ulkonakin meillä rajoitetaan silloin, kun me ollaan yhdessä tuolla pihalla touhuumassa, niin silloin meillä ei koirilla esimerkiksi ole mitään köysileluja tai sellaisia, ettei se tilanne mene liian raisuksi siihen nähden, että Emma voisi jäädä jalkoihin. Kun koirilla rupeaa nousee kierrokset liikaa, meillä aika nopeasti laitetaan sitten koirahuoneeseen rauhoittuu. Niin usein, jos mä oon esimerkiksi yksin kotona ja joskus täytyy tehdä kotihommia ja muuta, niin kyllä mulla usein on koirat sit koirahuoneessa sen aikaa, koska silloin kun mä teen jotain, niin mä en pysty vahtimaan näiden keskinäistä oloa koko ajan. Koirahuonetta käytetään esimerkiksi aamulla, kun toi herää aikaisin ja tulee tänne hakkaamaan näitä kaikkia kippoja ja kappoja ja koirat haluaa nukkua, niin kyllä silloin työnnetään koirat tuonne koirahuoneeseen, laitetaan portti kiinni, niin ne saa vielä 2,5 tuntia nukkua ihan rauhassa ja tää saa temmeltää täällä. Silleenkin päin se toimii se koirahuone. Emmalla ja tuolla Aapolla on jostain syystä semmoinen erityinen suhde. Aapo on meidän koirista semmoinen herkkis. Ja Emma usein menee istumaan Aapon viereen lattialle, kun Aapo niin kuin makaa siinä. Ja Emma ottaa kirjan ja lukee Aapolle kirjaa. Ja Kertulla poistettiin hammas jokunen viikko taaksepäin. Ja oli sitten vähän huonovointinen rauhoituksen jäljiltä. Niin Emma meni istumaan siihen viereen ja sanoi, että Kettu, ei mitään hätää. Ja istui siinä Kertun vieressä, kun Kertua vähän itketti. Niin. Sulla oli vähän itku silloin. Mm. Ja kyllähän ne touhuilee paljon keskenään. Ja semmosia tosi, tosi mukavia juttuja. Ja on niistä koirista myös paljon kyllä seuraa sitä. Et mä uskon, että Emmakin kokee koirat osaksi meidän perhettä. Palataan tähän juttuun ihan hetkisen kuluttua Pia Kasperin kanssa, mutta päästään juuri sopivasti terrierin voittajavalintaan. Ja siinä sijoittui 4. Kain terrieri ja 3. Australian terrieri, tämmöisiä vahvoja suomalaisia näyttelyssä hyvin usein nähtyjä ja hyvin pärjääviä koiria. Ja nyt sitten tämä terrieri, joka tässä voittaa tämän ryhmän, tämä on Sileä Karvainen Kettu terrieri.
Tex Forrier, Get Off My Cloud, tämä samainen koira, niin tämmöisessä Koiramelehden järjestämässä vuoden näyttelykoirakilpailussa tänä vuonna, eli semmoisessa pistekilpailussa, missä kerätään pisteitä kaikista näyttelyistä läpi vuoden, niin sijoittui jaetulle ykkössijalle, että tämä on kyllä meidän niin kuin Suomen parasta laatua näyttelykoirissa, mitä nyt ylipäätään voidaan tällä hetkellä tarjota. Näin saatiin terrierit sitten parhaimmista valittua ja sitten tosiaan paras koirahan nähdään vielä myöhemmin tässä Best in Showssa, kun nähdään kenestä tulee, että kuka voittaa tämän näyttelyn kauneimman koiran tittelin. Odotetaan sieltä, että josko Joana saisi napattua voittajaa hiestä ja kyseltyä tunnelmia, mutta palataan Pia Kasperin ja tähän äsken nähtyyn lapsi- ja koirajuttuun. Minkälaisia mietteitä herätti? Oltiinko siinä oikealla jäljellä? Mun mielestä kyllä. Niillä koirilla täytyy olla se paikka, missä ne saa olla rauhassa. Et ne saa nukkua silloin, kun ne haluaa ja lapsi ei mene häiritsemään. Mitkä on tällaiset niin kuin perusperiaatteet, kun koira lähdetään hankkimaan lapsi perheeseen? Jos lähdetään ensin näin päin, että lapsi on jo olemassa ja sinne halutaan koira kaveriksi. No tietysti voi vähän miettiä niitä rotuja ja onko tarkoitus, että lapsikin tulee koiran kanssa harrastamaan ja näin. Entä sitten, kun perheeseen tulee vauva? Miten se tapahtuu, että siinä ei käy vahinko? Et miten opetetaan vauva ja koira tulemaan toimeen keskenään? Koska koirallahan se saattaa olla aika monen shokki, että sinne tulee joku pieni ihminen, joka varastaakin hänen kaiken huomionsa. Kyllä, ja mun mielestä voi jo, kun on sairaalassa, niin sitten sieltä tuoda jotain vähän sitä vauvan tuoksua sinne kotiin ja näin. Ja sitten kun mennään kotiin, niin ihan niin kuin rauhassa se tilanne hoitaa ja koira saa tulla katsomaan vauvaa ja näin. Vahinkoja sattuu valitettavasti varmaan silti, mutta et miten niitä voisi ehkäistä ja mitä sitten toisaalta tehdä, jos vahinko pääsee tapahtumaan? Et jotain, esimerkiksi koira kaataa lapsen tai muuta, niin miten se tilanne sitten sen jälkeen ratkaistaan? Siinä on varmaan molemmat aika hämillään sen jälkeen. Niin, no tärkein tietysti rauhoittaa se tilanne ja jos ei ole itse paikalla, että mitä siinä on tapahtunut. Näin. En mä tiedä, yleensähän niistä nyt ihan kolhuilla selviää, jos lapsi kaatuu. Meillä kun on niitä isoja koiria, niin kyllä niitä sattuu. Sattuu kyllä tommosia ja häntä huiskasee naamaan ja näin. Että kyllä se lapsi yleensä huutaa, mutta se on sitten sillä ohi. Onko sulla jotain tällaisia ohjeita antaa, ihan tällaisia perusneuvoja, miten tulisi lähteä liikenteeseen, kun opetetaan lasta ja koiraa tulemaan keskenään toimeen? No se, että se lapsi pysyy rauhallisena, se ei uhkaa koiraa millään tavalla, se ei heti huuda siinä ja huido kädet ojossa, tuijota. Varsinkin jos se koira vähän jännittää, niin se voi kokea hyvinkin uhkaavaksi sen tilanteen. Ja sama tietysti toisinpäin, että jos koira on kauhean riehakas, niin että se pysyy sitten rauhallisena siinä lapsen läsnä ollessa. Mitä näillä teidän luennolla käsitellään? Kelle ne on suunnattu? Voiko kuka tahansa tulla? Meillä on niitä kursseja, lapsi- ja koirakursseja. Eli ne on tarkoitettu kyllä ihan kaiken ikäisille. Tällä hetkellä mulla oli 4-vuotias nuorin siellä ja vanhin taisi olla 12-vuotias. Ne on ryhmäkursseja ja siellä niin kun, tärkeä on se, että se koira on sen lapsen hallinnassa niin kun hihnassa tai hallittavissa, ettei ne pääse siellä sitten keskenään reuhaamaan. Niin se on se, mikä siinä niin kuin on tärkeää, että se pysyy siellä lapsella käsissä se koira. Minkälaisia juttuja te sitten teette siellä? No nyt me tehtiin ihan perusjuttuja, ihan kävelyä, istumista, maahanmenoa, vähän kokeiltiin agilitia ja rallitokojuttuja. Miten ne muksut on siihen suhtautunut? No ne on tykännyt kyllä hirveästi. Ihan varmasti. Miten sä näet kaverikoirien merkityksen? Esimerkiksi jos puhutaan tällaisista lapsi- ja koirakohtamista ja kaverikoirien kanssa, niitä paljon opetetaan tietysti lapsille. Tuossa oli toi seuraava tulossa puhun niistä kaverikoirista. Sä jäävät itse tästä keskustelusta. Joo. Mut anna vielä joku yleispätevä ohje vanhemmille tähän loppuun. Et miten vanhemmat vois toimia niin, että vahinkoja ei pääse sattumaan? No mun mielestä tosi tärkeää on opettaa niille lapsille sitä koirien kieltä ja käyttäytymistä. Että ne lapsetkin ymmärtää, mitä tarkoittaa, jos se koira murisee. Ja niin kuin muutenkin tätä koirien käyttäytymistä. Kiitos paljon sulle vierailusta, Pia. Kiitos. Kiva, että pääsit käymään. Ja me piipahdetaan sitten kehään, missä tohinat jatkuu. 4 lapsen ja
isänä ja neljän lapsen isoisänä sanoisin myöskin yhden viisauden tähän omasta puolesta. Elämä kantaa. Elämä kantaa, eli annetaan sen viedä. Koirat on loppujen lopuksi niin hyvin tarkkoja ihmisten asioiden ja tunnetilojen ja tämmöisten havainnoitsijoita. Ja kyllä ne hyvin äkkiä, kun sitä yhteistä laumaa sitten alkaa siinä syntyä ja muodostuu, niin kyllä ne oppii myöskin lukemaan lasta ja lapsi ymmärtämään koiraa, että ei se ole niin. Ei se ole mitään rakettitiedettä. Tämä on lohduttava tieto kyllä varmasti kaikille, jotka tästä aika paljon stressaa, että miten käy, jos on tosiaan kolme tanskan dokia ja pari muksua. Kyllä se yleensä sujuu. Tietysti se rotuvalinta on aika oleellinen, jos sen rodun voi vielä valita, että ei ole niin kuin sillä lailla. Mutta että kyllä ne kaikkikin koirat, ei se myöskään ole pelkästään rotukysymys. Että meillähän on tässä nyt menossa tämä ryhmäkilpailu tähän FCI-ryhmässä 2, ja nämähän on aika tyypillisesti juuri sellaisia koiria, että juuri näitä tämmöisiä vahinkoja voi lastenkin kanssa sillä lailla tapahtua, että kun on isoja koiria, suurin osa vaikka tuo apinapinseri, mikä tuossa nyt menee, niin on ryhmän pieni, mutta et niin kun, ja tässä ryhmässä on myöskin oikeastaan kaikki nämä suuret vahtikoirarodut. Ja ne on usein lasten kanssa hirveän kivoja rotuja siinä mielessä, että ne leimautuu siihen omaan perheeseen ja laumaan niin voimakkaasti ja suojelevat lapsiakin jo hyvin siinä vaiheessa jo, kun lapsi on vielä niin pieni vauva, ettei edes liiku mihinkään, vaan makaa vaan ja vähän heiluttelee käsiä ja ääntelee, niin nämä isot rodut kyllä yleensä niin kun tulee lasten kanssa hyvin toimeen, nimittäin oman perheen lasten kanssa, että sitten se opettaminen onkin enempi sitten siinä, että kun alkaa kavereita käymään. Niin mites ne päästään taloon sisälle ensinnäkin? Niin juuri näin, että se voi olla, että vaikka omat lapset on ok ja niitä suojellaan, niin sitten kaverit on ihan toinen juttu. Tässä on tuomarina Javier Sanchez, hän on espanjalainen, hyvin usein Suomessa nähty tuomari, on myöskin usein arvostelee näitä kaikkein suurimpia rotuja, että on niistä hyvin perillä ja valitsee jatkoon siitä sitten. Tämä on aika iso ryhmä, tässä on monta kymmentä rotua ja monta kymmentä rotunsa parasta koiraa. Tässä vielä odotellaan, että saadaan sieltä tosiaan parhaimmista valittua, niin Joanna vieraili lapsi- ja koirakilpailussa täällä voittaja Winner 2012 tapahtumassa ja sai haastattelun kisan voittaja. Manta Koivisto, sä olet tänään ensimmäistä kertaa ollut kilpailuissa mukana sun koiran Topin kanssa. Kerro, miten teillä päivä meni? Hyvin. Miten se, pääsettekö te jatkoon vai miten toi sijoitus? Ei päässyt jatkoon. Mutta kuitenkin kilpailu itsessään meni hyvin. Joo. Kerro, miten sä treenaat näitä kilpailuja varten Topin kanssa? No, tän lenkillä. Milloin meinaat seuraavan kerran kilpailla? Silloin kun tulee. Numero 8. Lotta Nykänen, onneksi olkoon, sä voitit just lapsi- ja koirakilpailun. No kiitos. Miltä tuntuu? Kerro nyt suorat voittajan kommentit. No ihan kivallinen se on, jos toisen vuodelta voittaa täällä niin samassa paikassa. Niin, hienoa. Hei, sä oot kahtena vuonna peräkkäin nyt voittanut täällä. Kerro, millä tavalla sä harjoittelet näitä kilpailuita varten? No me käydään mun äidin kanssa semmosessa harjoittelemassa semmosella paikalla, missä on muitakin koiria. Käytän harjoittelemassa. Mikä siinä sun mielestä on vaikeita? No ehkä just ne semmoset kolmiot ja tämmöset. Mikä sun koiran nimi on? Venla. Kerro vähän, minkälainen koira Venla on. Venla on semmonen kiva ja söpö, mikä se on aika rauhallinen kanssa. Mut se ei oo kyllä mun oma koira. Mutta Lotta, ensi vuonna sä täytät 10 vuotta. Tähtäätkö sä Junior Handler-kilpailuihin? Joo. Minkälaiset odotukset sulla sieltä on? En mä tiedä, mutta jotenkin koskaan ei kannata ottaa liikoja. Ei muuta kuin nyt iso hali, Lotta. Onneksi olkoon. Kiitos. Näin siinä tosiaan äsken päästiin vähän tunnelmoimaan sitä, mitä täällä tapahtui päivällä lapsi- ja koirakilpailussa, mutta nyt ollaan tässä hetkessä ja illassa ja vieressäni on Kennelliiton viestintäpäällikkö Kaija Unhola. Tervehdys, Kaija. Terve, terve.
Seuraavaksi siis ruvetaan käsittelemään, äsken oli tosissaan lapsia ja koiria, mitä ohjelmassa me käsiteltiin, mutta seuraavaksi ruvetaan käsittelemään sankarikoiria. Kaija, kerro, mistä lähtien näitä sankarikoiria on valittu? Ihan sankarikoiran nimellä niitä on valittu vuodesta 1997, mutta aikaisemmin se oli koiramme arvonimi, että se vaihdettiin silloin uuteen arvoon. Ja tosiaan siitä tästä tähän asti sitä on sitten käsitelty ja valittu näitä sankarikoiria. Ja aina täällä Helsingissä niitä on myös sitten palkittu? Kyllä, Kennelit on voittaja näyttelyssä joka vuosi. Kaija, mikä merkitys sankarikoirilla on? No, sankarikoira on tehnyt semmoisen teon, että se on pelastanut ihmishengen. Ja se on paras osoitus siitä, että se on ihmisen paras ystävä ja toimii omien aistiensa ja viettiensä ja vaistojensa varassa silloin. Nyt tulee erikoinen kysymys, kun ollaan tällä näyttelyssä ja totta kai jokaisella rodulla on omat rotumääritelmät ja tämmöiset muotovaliot, minkälaisia pitäisi olla, niin minkälainen tulisi olla sankarikoiran? Millä määritteellä sellainen titteli saadaan? No, sankarikoiralla ei ole mitään määritelmää muuta kuin juuri tämä teko, että se on tehnyt jonkun semmoisen teon, että se on selvästi vaikuttanut siihen, että ihmishenki on pelastunut ja se voi olla minkä rotunen koira tahansa. Tai ei mitään rotuakaan, että kunhan on koira, joka on tehnyt semmoisen oikein erittäin suuren uroteon. Elikkä siinä pitää koiran aistit olla enemmän kuin viimeisen päälle terävinä. Kaija, kerro vielä, mikä olisi semmoinen mieleenpainuvin sankarikoirateko? No, tämä ensimmäinen sankarikoira oli poliisikoira Aku vuonna 1997 ja se oli tehnyt semmoisen tempun, että toki se oli koulutettu poliisikoira, mutta tämmöisessä piiritystilanteessa, niin sitten kun mentiin lähelle tätä piiritettävää, niin kävikin niin, että siellä oli aseistettu henkilö vastassa ja tämä koira asettui poliisin ja tämän aseen väliin ja suojasi sitä ohjaajaansa ja haavoittui siinä tilanteessa. Onneksi koira saatiin pelastettua, mutta siinä oli semmoinen teko, että silloin se poliisi olisi ollut siellä aseen vivun edessä ja hänelle olisi käynyt hyvin huonosti. Onko jotain muita vielä semmoisia, voitaisinko sanoa, arkisankaritekoja, mitä olisi jäänyt mieleen? Suurin osa näistä koirista, joita palkitaan ja jotka on tehnyt näitä tekoja, niin ovat ihan tavallisia kotikoiria. Yksi on semmoinen Jessi tuossa 2000-luvun alussa, sekarotunen koira. Ja se oli semmoinen, että se oli keskellä yötä alkanut herättää perhettä tai vanhempia ja he ihmettelivät, mitä se koira metelöi tuolla ja menivät katsomaan. Ja suljetun oven takana oli sitten omassa huoneessaan poika, saanut epilepsiakohtauksen ja oli jo valahtanut sieltä sängystä puolittain alas. Eikä kauan olisi mennyt enää, kun tälle pojalle olisi tullut sitten huono loppu. Ja näin sitten Jessi ilmoitti siitä vanhemmille ja ihan käsittämättömällä tavalla, mistä sai selville sen, että pojalla oli hätä, koska poika ei pystynyt enää tajuttumuuden takia mitenkään niin kuin ilmaisemaan sitä. Nämä ovat erittäin upeita tarinoita. Toivottavasti näitä saadaan myös tulevaisuudessakin lisää. Kiitoksia Kaija tästä aiheesta, eli sankarikoirista. Seuraavaksi jatketaan studiosta. Ja studiosta ennen kuin jatketaan sankarikoirilla, niin piipahdetaan katsomassa tätä ryhmää, Automua, Tapio. Tämä on se kakkosryhmä. Kakkosryhmä nimenomaan. Niin, molossit, vuoristokoirat, snautserit, pinserit. Tässä on lähinnä näitä tämmöisiä vahtikoirarotuja ja sitten suuria seurakoiria. Niitä sankarikoiria muuten palkittiin, jos mä muistan oikein, niin tänä vuonna 19 kappaletta, eli Kennelliitto palkitsi näin suuren määrän. Se oli ennätysmäärä, että loppujen lopuksi kun ajattelee, että jos ne kaikki 19 todellakin, ja varmaan näin on ollut, niin johti ihmishengen pelastamiseen, niin ei se ihan vähäarvoinen juttu ole ollenkaan. Ei todellakaan. Me ollaan saatu myöskin studion vieraita jälleen Invalidiliitosta avustajakoira-asiantuntija Paula Müller, tervetuloa. Kiitos paljon. Millä mielin sä oot seurannut näitä sankarikoiratarinoita? No, työni puolesta ilolla ja ylpeydellä. Ihan kaikkien tietysti niin kuin Kallen ja Arjan tapauksen johdosta, mutta ihan jokainen näistä palkituista koirista on kyllä tehnyt ihan lähtemättömän vaikutuksen. Kallesta Arjasta me nähdään tosiaan pian pieni juttu, mutta teidän alaisuudessanne toimii tosiaan avustajakoirat, joista varmaan useampikin on pelastanut omistajansa hengen. Kerro vähän, mitä avustajakoira itse asiassa tekee? Avustajakoira toimii fyysisesti toimintarajoitteisen käyttäjän ihan päivittäisen toiminnan apuvälineenä. Se on yksilöllisesti koulutettu vastaamaan hänen tarpeitaan. Tyypilliset tehtävät liittyy yleensä nostamiseen ja noutamiseen. Koira voi avata ovia, käyttää valokytkimiä, hissikytkimiä. Ne on tosi moninaisia ne tehtävät ja räätälöitävissä ihan jokaisen oman tarpeen mukaan. Tässä saadaan samalla
palkittua tämän ryhmän parhaita. Neljänneksi siinä sijoittui venäläinen Leon Bergin koira, hyvin muhkea. Ja kolmanneksi tulee ruotsalainen Apina Pinser, joka eilen oli koko näyttelyn toiseksi kaunein koira. Jälleen hyvillä sijoilla. Omistajat oli kyllä tulisilla hiilillä, jos ymmärsin oikein, niin laiva lähtee juuri nyt. Ai ai ai. Se taisi mennä huomisaamun puolelle sitten se kotimatka. Ja toiseksi tulee musta suursnautseri, suomalainen kasvattaja Frances Faber. Se etenkin tuossa noin 15-20 vuotta sitten oli suursnautsereillaan, niin messukeskuksen näyttelyssä voitti näyttelyn kauneimman monta kertaa. Ja sitten tästä lähtee bokserin Best in Show-kilpailuun, eli sitten nämä kaikki ryhmien parhaat on valittu, niin ne 10 ryhmien kauneinta niin kilpailee sitten koko näyttelyn kauneimmasta. Ja bokseri menee tästä ryhmästä nyt sitten. Suomalainen bokseri näkyy olevan, sanotaan nyt näin, että itse asiassa pieni yllätys, koska bokserit eivät Suomessa nykyisin niin kovin usein tämän tasoisissa kansainvälisissä näyttelyissä ryhmiä voita. Että takavuosina kyllä, joskus 70-luvulla, mutta että ihan kiva, että tämä rotu tulee näköjään takaisin. Palataan hetkeksi sankarikoiriin ja avustajakoiriin. Nimittäin yksi sellainen on tosiaan saanut tänään sankarikoiran arvonimen. Hän on nimittäin Kalle. Kalle pelasti emäntänsä hengen älykkyydellään ja nopeudellaan ja on ihan pommin varmasti tämän tittelin ansainnut. Mennään katsomaan. Kalle on musta lappis. Se on avustajakoira, joka kuvittelee olevansa sylikoira, kuten kuvasta näkyy. Kalle on hirveän sosiaalinen ja äärettömän läheisyyden hakunen. Kalle on mulla hirveän monessa asiassa apuna. Mä oon itse sairastunut sillä tavalla vakavasti, että sairaus rasittaa keuhkoja ja sairaus rasittaa sydäntä. Ja sen takia mun voimat on aika olemattomat. Et periaatteessa kaikki mun jäsenet toimii ja mä voin tehdä erinäisiä asioita, mutta ne ei toimi pitkään, kun mä väsyn. Täällä kotona Kalle nyt sitten auttaa kaikennäköisissä päivittäisissä askareissa ja antaa mulle tukea. Ja yksi, mikä musta tuntuu, että on kaikkein tärkeintä mun kohdalla ollut, että kun mä nyt olen happipotilas, niin aina se pelko siitä, että riittääkö happi tai tuleeko happilaitteisiin mahdollisesti joku häiriö. Kalle on tuonut sitten semmoista tukea ja turvaa, että mä oon uskaltautunut lähtemään ulos ensin pihapiirissä ja sitten vähän kauemmalla. Ja niin. Semmoisia näkymiä nyt tällä kertaa Kallella. Tilanne oli se, että mä olin Kallen kanssa kaksistaan kotosalla. Kuinka ollakaan siinä aamupäivällä sitten mulle sattui tulemaan semmoinen hyvin voimakas kipukohtaus. Mä käytän tällaista happilaitetta, joka kulkee mulla aina mukana. Siinä on nestemäistä happea, jota mä hengittelen. Tässä tilanteessa oli se, että mä en ollut huomannut siltä kivultani, että mulla oli tästä laitteesta happi loppu. Ja yleensä mä oon Kalle treenannut sillä tavalla, että jos mä huippaa tai tulee joku semmoinen paha olo, niin Kalle tuo mulle pyydettäessä semmoista appelsiinijuomaa. Näin oli tilanne, että se kipukohtaus johti siihen tilanteeseen, että mä olin pyörtyä, menettää tajuni. Ja ihan silloin niin kuin viimeisillä hetkillä, kun tuntui vaan, että nyt täytyy vaan pitää silmät auki, ettei se taju mene. Niin mä pyysin Kalleen tuomaan sitä appelsiinijuomaa. Ja Kalle lähti sitten sinne makuuhuoneeseen, missä sitä yöpöydän vierellä on. Kalle ei tuonutkaan sitä appelsiinimehua, vaan se toi toisen tuollaisen laitteen, suuremman laitteen, jossa oli sitä happitäyttöä jäljellä. Ja vasta siinä vaiheessa, kun mä sain sen toisen laitteen käsiini, niin mä huomasin, että miksi se toimi näin. Ja hyvänä aikaa, että mullahan on tästä normaalisti käytössä olevasta laitteesta happi loppu. Ja oliko se sitten sinä iltana tai seuraavana
päivänä se vasta noin niin kuin kirkastui mun mieleen. Et hyvänen aika, että tilannehan oli se, että mä en olisi todellakaan millään appelsiinijuomalla tuosta selvinnyt. Ja se, että Kalle ei tuonut sitä appelsiinijuomaa, vaan se toi mulle happea. Ja silloin se vasta niin kuin heräsi mullekin, että sehän pelasti mun hengen. Se, että Suomen Kennelliiton hallitus myönsi Kallelle tämän sankarikoiran arvon, on musta tosiaan hieno asia sikäli, että tämä Kallelle myönnetty arvo on samalla ihan semmoinen julkinen tunnustus koko avustajakoiratyölle ja kaikille näille yksittäisille henkilöille ja ihmisille, jotka hyvin suurelta osalta tekevät tätä työtä vapaaehtoisvoimin. Niin se on kiitos ja tunnustus heille. Ilman sitä Kallen toiminta ei olisi ollut mahdollista. Ja käytiin taas piipahtamassa täällä voittajien pakeilla, sillä ryhmän kaksi voitti bokseri nimeltä Angel, lempinimeltään Angel. Saija Sieranen, kerropas, tuliko tämä yllätyksenä sinulle tämä voitto? No totta kai, siis bokserihan nousee hirveän harvoin ihan näin ykköspallilla asti. No toki ulkomailla, mutta Suomessa. Tosi, siis niin kuin semmoinen tutina vieläkin. Oikein mahtava. Kannatti jäädä odottamaan. Näin juuri, ja teidän vielä tulee aika tuossa hetkisen kuluttua, tai on tässä toki pikkusen aika levähtää, mutta aika tulee kuitenkin vielä mennä takaisin kehään, joten millä mielin mennään? No tokihan sinne mennään, mutta ei nyt ehkä voittamaan asti, mutta toki hieno fiilis mennä niin isoon kehään. Miten Angelin, sanotaan, tämä päivän vireys on pysynyt näin hyvänä tänne iltaan saakka? No jaa, se on kyllä laskenut jo huimasti, mutta toivottavasti pysyy vielä edes jonkun aikaa. Nyt muutama makupala molemmille ja sitten ei muuta kuin pestin kehään. Kiva, kiitti sulla. Okay. Ja olemme takaisin täällä kehässä. Meillä on Paula Müller vielä studiossa. Ja kauniiksi lopuksi Paulana on ihania tarinoita. Mitä avustajakoira merkitsee omistajalle? Avustajakoira on ihan korvaamaton jokaiselle käyttäjälle. Se on kumppani, se on apuväline, se antaa sitä itsenäisyyttä ja vapautta toimia arkipäiväisissä toimissa. Ei aina tarvitse pyytää ihmisapua ja olla kiitollinen siitä avusta. Koirassa on se hyvä puoli vielä, että nämä käyttäjät valtaosa pystyy kouluttamaan lisää taitoja, just mitä he tarvitsevat, niin edelleen siihen, koska nämä koirat on koulutettu ikään kuin oppimaan. Kiitoksia ja teette hienoa työtä. Kiva, että pääsit käymään. Kiitos sinun puolesta. Sitten kehässä ollaan siirrytty pikkuhiljaa lammas- ja karjakoirien pariin. Joo, tämä on nyt viimeinen ryhmä, mikä on näitä ryhmiä ennen Bestin showta. Ja sitten siinä on pari palkitsemista, näiden vuoden näyttelykoirien palkitseminen. Niin tämän ryhmän ja Bestin show välissä. Tuomarina on tässä lammas- ja karjakoirilla Gunnel Holm. Hän on hyvin kokenut suomalainen tuomari, ei ihan kaikki erotuja, mutta lähes. Ja hyvin paljon myöskin maailmalla kiertänyt ja tuntee tämän ryhmän kyllä hyvin ja tietää varmasti, että millaista laatua mikäkin rotunsa paras koira tässä nyt sitten edustaa ja mitä hän sitten ottaa jatkoon. Gunnel on kyllä alun perin itse ollut kakkosryhmään kuuluvan Bernin paimenkoirien kasvattaja. Tietysti nämä ryhmäjaot kai nyt aina niin kuin noudatteli ihan tätä. Bernin paimenkoirassakin on se sana paimen, mutta niin nämä ykkösryhmän koirat on näitä varsinaisia paimenkoiria. Eli hyvin monet nimenomaan alun perin kotimaissaan niin lampaiden paimentamiseen käytettyjä rotuja. Niistä koirakannoista aikoinaan kehitetty. Sitten on tietysti näitä karjakoiria, että on toki sitten nautojen käsittelijöitäkin tässä samassa ryhmässä. Siellä vielä tovi varmasti kestää, että päästään voittajan palkitsemiseen ja meillä studiossa vieraat sen kun vaihtuu ja nyt me ollaan saatu näyttelyn puheenjohtaja Kari Järvinen, tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia. Aivan upea viikonloppu kohta takana. Miten se on sujunut sinun osaltasi? No, kiireinen on ollut, mutta että mieluusti kiireinen ja kaikki on mennyt ihan erittäin hyvin, että ei mitään muuta kuin, että tässä on ihan tyytyväinen olo. Ei tarvitse olla sinullekaan ihan ensimmäinen kerta tässä touhussa. No ei ole. Mä aika monet vuodet tässä ollut mukana ja muutamia kertoja lukuun ottamatta, niin yli 20 vuotta vetänyt tätä. Siinä on varmaan ihan puuhaa kyllikseen tällaisen tapahtuman järjestämisessä. Kyllä joo, mutta meillä on niin rutinoitunut tiimi, että
että ei siinä tarvitse puheenjohtajan niin osallistua muuta kuin suunnitteluun ja semmoiseen vähän ja sitten seurailla vaan tässä mukana, että... Että homma toimii. Joo, ja kyllä se toimii. Mikä sun nähdäksesi on ollut koirien taso tänä vuonna voittaja Winner näyttelyssä? No, me ollaan siinä onnellisessa asemassa, että meillä Suomessa on erinomaiset koirien kasvattajat ja meillä on monessa rodussa ihan maailman huippulaatua olevat koirat. Ja sitten Helsinki on saanut hyvän nimen maailmalla ja me saadaan muualta maailmaa, niin ympäri ihan tulee. Niin, ja kun ne lähtee pitkiä matkoja, niin ne ei lähde huonojen koirien kanssa, vaan ne lähtee semmoisten todella hyvien koirien kanssa, joka nostaa sitä tasoa myös ja kilpailun tasoa. Ja se on ollut ihan näkyvissä aina, joka vuosi enempi ja enempi. Mun on pakko kysyä, kun mulla on tässä muutamakin tuomari paikalla, että miten ihmeessä näistä koirista, tässä siis alkaa olla tosiaan jo näyttelyn parhaimmistoa, mutta sieltä kun lähdetään karsimaan ihan alkupäästä, niin miten tuomari valitsee sieltä sen koiran, joka on oikeasti sen rodun paras? No, tietysti siinä on, tuomarithan on koulutettu ihan joka rotuun ja joudutaan tekemään monet testit, että sitä saa alkaa arvostelemaan. Ja sitten siinä on sellainen, että jokaisella koiralla on oma rotumääritelmä tai joka rodulla on oma rotumääritelmä ja se on niin kuin raamattu sitten ja sen mukaan mennään ja sen rodun työ niin on, mihin se rotu on tarkoitettu ja kyllä siihen harjaantuu silmä varmasti kaikilla ja ammatti-ihmisillä ja ei se sitten enää tunnu vaikealta. Työntekijänsä opettaa ja onhan se sitten niinkin, mä arvostelin tänään täällä esimerkiksi Suomen ajokoiria kotimaista rotua, niin kyllähän siinä kun luokka tulee aina kehään, niin kyllähän siinä suhteellisen nopeasti niin kun erottaa sen, että ketkä siinä on niin kun ne huippuyksilöt ja ketkä on keskinkertaisia ja ketkä keskinkertaista huonompia, että se todellinen skarppaamisen paikka on sitten lähinnä siinä vaiheessa, kun ne erinomaisen laatuarvostelun saaneet sitten asetetaan paremmuusjärjestykseen ja niistä pitää valita sitten se kaikista paras siinä rodussa. Että. Tietysti ei voida päästä Kari sinua pois ennen kuin on puhuttu erittäin tärkeästä tulevasta tapahtumasta, nimittäin 2014 tapahtui jotain suurta ja hienoa. Kerro vähän tästä tapahtumasta. Kyllä joo, tämä koiramaailman olympialaiset, niin kuin me ajattelemme ja kutsumme, niin on koirien maailman näyttely ja se kiertää sitten äänestysten mukaan, miten meidän kansainvälinen järjestön jäsenet äänestää, että minne se joutuu tai kuka maa sen saa järjestettäväkseen. Ja nyt Suomi on saanut semmoisen kunnian, että 2014 niin järjestämme täällä Helsingissä niin koirien maailman näyttelyn ja se on nyt toinen kerta. Vuonna 1998 meillä oli ensimmäinen kerta, kun Suomi järjesti sen. Ja tämä on nyt toinen kerta ja me panostetaan siihen kovasti, siihen 2014. Ja uskon, että siitä tulee ikimuistoinen tilaisuus. Minkälaisia odotuksia teillä on tämän näyttelyn suhteen? No, kyllä me odotetaan, että me saadaan koiria siinä, 20 000 koiraa tänne ympäri maailmaa. Ja tulee niin kuin todella kaikki ja koko maailma tänne. Että se tulee olemaan kyllä sellainen valtava tapahtuma. Sitähän pidettiin sitä 98 vuoden maailmannäyttelyä tuolla kansainvälisissä piireissä niin kaikkien aikojen parhaana. Ja kyllähän se varmasti on niin, että jollei se olisi ollut niin mielinpainuva tapahtuma, niin ei me 16 vuoden tauon jälkeen olisi heti maailmannäyttelyä uudestaan saatu, koska näistä ihan oikeasti kilpaillaan niin kuin olympialaisista, niin näistä järjestämisoikeuksista. Ihan varmasti. Kyllä, joo. Miten paljon odotetaan muuten koiria tähän tapahtumaan? Niin kuin me sanomme, luulen, että siinä 20 000 suunnilleen. 25 000. Topio pisti paremmasta. Vähintään 25 000. Mutta tällaisen koiramääränkin tänne saaminen on jo sitten varmaan jonkinmoinen possakka. Kyllä joo, Suomeen ei ole maailman helpoin tulla koirien kanssa, että sieltä pitää Euroopasta kun tullaan, niin jos ei lennä suoraan, niin sitten tullaan Ruotsin kautta laivolla tai Baltian kautta. Venäjä on sitten toinen asia, sieltä tullaan suoraan, mutta että kyllä monesta maasta varmaan järjestetään tämmöisiä yksityisiä niin kuin lentokoneita, ne tulee sitten, että ottavat koiria enempiä ja tämmöistä, että monella tavalla tullaan kyllä sitten. Venäjähän on valtavasti nouseva koiramaa tällä hetkellä ja siellä on koiraharrastus erittäin hyvässä huudossa, että se on
voi jopa käydä niin, että kun tässä on 2 vuotta vielä aikaa, niin siinäkin ajassa niin se harrastus voi Venäjällä moninkertaistua. Ja kyllä venäläisiä koiria tulee varmasti paljon ja ne on nykyään oikeasti tosi hyviä. Ja sitten tietysti meillähän oli pitkään semmoinen karanteeniraja tuossa Ruotsiin ja Suomen välillä. Ja sen takia siinä edellisessä maailman näyttelyssä ei itse asiassa nyt niin kauhean paljon ollut ruotsalaisia koiria, että kyllä mä uskon ainakin, että ruotsalaisia tulee olemaan 2 vuoden kuluttua täällä todella paljon. Kyllä joo, ja kyllä Euroopasta myös, että ihan ympäri maailmaa, niin kyllä me nähdään. Ja kun ajattelee tapahtumaa, kuin myös tämän viikonlopun tapahtumaa, niin missä nyt on sitten semmoinen tapahtuma, missä on yli 20 000 osallistujaa, niin tuskin on missään urheilukilpailussa edes niin paljon, että naisten kympilläkin on 10 000 vaan, että varmaan on semmoinen Helsingille valtavan iso tapahtuma. Ja kyllä. Sitten täytyy muistaa, että Suomihan on valtavan innokas koiramaa, että eihän missään muualla maailmassa niin kuin per capita ole näin paljon puhdasrotuisia koiria kuin meillä on. Ja yleensä noissa maailmannäyttelyissä niin hyvä, jos 10 tai 20% on sen kotimaan koiria, mutta meillä saattaa hyvinkin olla, että meillä on 60-70% kotimaan koiria, mikä tarkoittaa käytännössä, että meillä voi olla lähes 15 000 suomalaista koiraa. Että suomalaiset on kyllä niin innostuneita tästä koirahommasta ja kilpailuhenkisiä, että suomalaisia on varmasti tosi paljon. Tässä nyt Kunnelholm on jo loppu suoralla sijoitusten kanssa. Puvijär tuli siinä toiseksi. Puvijär on tämmöinen vanha karjakoira. Ja sitten niin ryhmän voittaa Priardi. Ei voitakaan, vaan se voittaa Priardi juoksi pois. Ja se voittaa Shetlandin lammaskoira. Shetlandin lammaskoira on myöskin Suomessa ihan yleisimpiä rotuja. Siellä keikkuu noin 10. sijan joukossa ja hyvin monipuolinen koirarotu kaikin puolin. Käytetään agilitissä ja on noina kaverikoirinakin paljon ja lapsiperheissä paljon, kun äsken puhuttiin niistä lapsiperheistä. Joo, näin me ollaan saatu tosiaan pakettiin pikkuhiljaa ryhmät ja nyt sitten lähdetään odottamaan tietysti tämän näyttelyn isoa huipentumaa. Mutta Kari, sulta vielä, että mitä sä haluaisit sanoa tähän 2014 näyttelyyn aikoville tai osallistumistaan miettiville? Ei mitään muuta kuin, että pitäkää koirat kunnossa ja treenatkaa vähän. Kilpailu tulee ole kovaa, mutta varmasti kannattaa tulla ja osallistua. Ja kaikkea ei voi voittaa, mutta on hienoa olla mukana kyllä semmoisessa tapahtumassa, että se on vähän niin kuin urheilukilpailuissa, niin kyllä moni ajattelee, että on hienoa päästä osallistumaan olympialaisiin, niin nyt on sitten suomalaisilla koiranomistajilla mahdollisuus näyttää maailmalle, kuinka hienoja. Ja silleen mä haluan sanoa niin kuin kaikille, että meidän kasvattajat Suomessa niin ovat hyvin eteenpäin katsovia. Me tehdään hyvin terveitä, hyvin jalostettuja koiria ja jalostussanalla tarkoitan positiivisesti, enkä niin kuin joskus käytetään sitä sanaa negatiivisesti. Meillä on todella hyvät ja hienot ja terveet koirat ja hyvin rodunomaiset ja meidän näyttelepänit kiertää paljon maailmallakin ja voittaa aivan hirveästi, että ne on kyllä arvossaan, että kyllä kannattaa tulla kaikkien suomalaisten ja sitten tietysti markkinoimme tuolla ulkomailla, että sieltäkin tulee sitten se kaikki. Saadaan kunnon vastus. Saadaan me hyvää vastusta, mutta kyllä annammekin hyvän vastuksen. Aivan varmasti. Tässä voisi varmaan siteerata jääkiekkomaajoukkueen päävalmentaja Jalosta, tai niin, hänhän on edelleen päävalmentaja, kun oli näitä mainoksia ennen jääkiekon MM-kisoja, niin eikö se siinä lopussa sanonut jotenkin näin, että sopii tulla koittamaan. Joo, hyvä. Näillä mennään. Mut kiitoksia Kari sulle ensinnäkin paljon vierailusta ja piipahdetaan tässä välissä katsomassa, minkälainen postakka itse asiassa on valmistaa koiran näyttelyyn. Kiitoksia. Haiku on englannin setteri rodultaan ja on 19 kuukautta. Se on meidän semmoinen perheen ilopilleri, nuori poika. Nyt meillä on perheessä myös 7-vuotias englannin setteri. Tämä on kyllä tuonut semmoista iloa meidän perheeseen. No, näyttelyharrastushan on semmoinen oikeastaan tullut meille enemmän semmoiseksi perheharrastukseksi ja sitten se, että me nähdään muita koiraihmisiä. Ja tosiaan me tultiin Rovaniemeltä asti Joulupukin maasta ja junalla tultiin. Meillä on mukana tosiaan meidän haikupoika ja sitten on 7-vuotias tytär Iitu ja mieheni sitten Vesa.
näyttelyn valmistautumisessa niin tietenkin koira pessään ja föönataan ja trimmataan. Ja muuten oikeastaan ei valmistauduta sen kummemmin, että mennään iloisella mielellä ja vietetään oikein hauska päivä. Tietenkin on aina kiva, jos voittaa. Kukaanhan ei voi tietenkään sitä sanoa, mutta meille ei se ei todellakaan ole niin tärkein se menestys. Että se, että saa olla ystävien kanssa ja nähdään ympäri Suomea ihmisiä ja enemmän se menee semmoiseksi rupatteluksi. Että tietenkin jännitetään kovasti, kun koira menee kehässä, mutta se ei ole niin se meille se tärkein, vaan se, että näkee ystäviä. Haikolla aikaisempaa näyttelykokemusta on, että se on kiertänyt vähän sen tuolla maailmalla. On Latvian, Valko-Venäjän ja Viron juniorivalio ja Latvian juniorivoittaja. Et meillä on sitten toinen englannin setteri kotona, joka on ihan vaan meillä metsästyskäytössä. Että Haikokin kyllä käy mettällä ja että se on sitten se meidän toinen harrastus. Näyttelythän on kiva tapahtuma. Että monet tietenkin tekee sitä tosi niin kuin melkeinpä työksensä, sitä näyttelemistä ja reissaamista. Että minusta se on tosi mahtava. Ja nostan hattua niille ihmisille, jotka jaksaa niin kuin ympäri maailmaa kiertää. Että niillä tulee kyllä tosi mahtavia kokemuksia. Valmis! Palataan tänne tosi toimiin. Täällä on nyt menossa näiden vuoden menestyneimpien näyttelykoirien palkitseminen, eli joka vuosi järjestetään kilpailu vuoden näyttelykoiran tittelistä, vuoden näyttelyveteraanin tittelistä ja sitten vuoden kasvattajan tittelistä. Ja nämä on pistekilpailuja, eli kaikissa kaikkien rotujen ja kansainvälisissä näyttelyissä, joita Suomessa on yhteensä tuommoinen 40 vuoden aikana, niin kaikissa näissä näyttelyissä, jotka voittavat näyttelyn kauneinta valittaessa ja ryhmäkilpailuissa, eli näissä finaaleissa ja sijoittuvat, niin niistä kertyy pisteitä ja sitten 8 parhaan suorituksen pistemäärät lasketaan yhteen ja kun kilpailukausi loppuu lokakuun lopussa, niin sitten selviää, että kenellä on kaikkein menestyneen veteraani, kenen kasvattajaryhmä on kaikista menestyneen ja mikä on sitten sen kaikista kovimman kilpailun eli vuoden näyttelykoiran niin voittaja. Tässä nyt palkittiin Kennelliiton toimesta nämä veteraanikoirat. Siinä oli Pyreneiden koira kolmantena ja Sileäkarvainen kollie, lyhytkarvainen kollie toisena ja tämän kilpailun voitti Schnauzeri. Nämä on yleensä hyvin tiukkoja nämä kilpailut normaalissa tuommoisessa kaikkien rotujen näyttelyssä kesäaikanakin ihan maakuntakaupungeissa ja vähän pienemmissäkin kaupungeissa, niin helposti voi olla tuommoinen 2000 koiraa ja sitten kansainvälisten koko vaihtelee niin, että ulkokaudella tuolta jostain 2500–3000 sitten sisänäyttelykauden suurimpiin näyttelyihin. Meillä on Jyväskylässä hyvin usein yli 5000 koiraa, Tampereella, Turussa yli 5000 koiraa, Lahdessa. Ja sitten nämä messukeskuksen näyttelyt tietysti vielä suurempia, että niin kuin nytkin täällä oli 7000, yli 7000 ilmoittautunutta eilen ja tänään noin 8000. Että nämä on aika huimia määriä, että ei edes suurissa maissa niin tahdota päästä tällaisiin määriin. Toki Englannissa, joka on koko tämän koiranäyttelyn alkuperämaa ja tämmöinen kehto, mutta sanotaan, että ei saksalaisten näyttelytkään koiramäärien puolesta pärjää suomalaisille, eikä vielä toistaiseksi edes venäläisille. Sitten palkitaan vuoden näyttelykoira seuraavaksi. Tämä on varmaan semmoinen titteli, mitä jokainen näyttelyä harrastava haluaisi itselleen. No tietysti joo, aina toki täytyy nyt ajatella sillä tavalla, että suurin osa ei nyt niin kauhean vakavissaan ole sen menestyksen perään, että valion arvo riittää suurimmalle osalle varsin pitkälle ja joku ne voittajatitteli, jos on hyvä koira. Ja sanotaan, että kyllähän niin kuin näissä kilpailussa pärjääminen sitten vaatii jo sitä harrastuneisuutta aika tavalla, että
että se saattaa vaatia kymmeniä tuhansia ajokilometrejä jo pelkästään vuoden aikana, ja jos kiertää kaikki 40 näyttelyä tai huomattavan osankin, niin ei ne sattumalta tule enää tämmöiset voitot. Ja minusta se oli hauskaa äsken, kun haastateltiin sitä bokserin omistajaa, niin hän sanoi jotenkin sillä tavalla siinä, että ei tämä nyt varmaan enää siinä Best in Showssa pärjää. Et niin kuin suomalaiskansalliseen tapaan menemme tekemään parhaamme, mutta ei se nyt niin kauhean katastrofi ole, vaikkei sieltä voittoa tulekaan. Ja tässä vuoden näyttelykoirakilpailussa todellakin niin Ytkarvanen mäyräkoira oli kolmas, ja toiseksi tuli Sileäkarvainen kolli, tai oikeastaan tämä tuli kolmanneksi, koska siellä on nyt sitten sillä kärkisijoituksella niin kaksi koiraa tulossa. Aha. Tuula Tikkanen Hattulasta menestyi tässä harvinaisen hienosti. Hänellä oli vielä joskus noin kuukausi ennen näiden kilpailukausien päättymistä, niin mahdollisuus jopa voittaa kaikki kolme kilpailua. Hän oli sekä kasvattajaryhmällä että tällä näyttelykoiralla, eli niin kuin tämmöisellä normi-ikäisellä ja sitten veteraani-ikäisellä, niin kaikilla oli. Taisi olla sellainenkin tilanne, että hän johti kaikkia kilpailuja yhtä aikaa. Ja lopputulos oli aika hieno, koska hän oli sitten mitalleilla kaikissa kolmessa. Aivan oikein. Mahtava suoritus kyllä kerta kaikkiaan. Ja sitten niin kuin kyllähän näissä koiraroduissakin sillä lailla on tässä showmaisuudessa eroja, että monet tykkäävät, että on vaikeampaa tuollaista hyvin lyhytkarvaista koiraa tavallaan esittää ja pärjätä sillä, koska niin kuin sitten taas niin kuin näillä karkeakarvaisilla ja pitkäkarvaisilla on se etu, että sitä turkkia voidaan käsitellä vähän ja trimmata. Siis sellainen aineilla käsittelyhän on kiellettyä, mutta että niin kuin sanotaan näin, että nyppimällä ja saksilla saa kyllä joskus ihmeitä aikaan. Ja nämä vuoden näyttelykoirat ovat siis afgaanin vinttikoira, Akhadiaris Blue Blood, ja sitten tämä kettoterrieri Tex Warrior Get Off My Cloud. Ja ne todellakin, niin siinä tuli tasapääjuoksu, eli loppujen lopuksi kun kaikki pisteet laskettiin, niin oli tismalleen sama pistemäärä. Sitä on aika harvoin sellaista tapahtunut. Ihan hetken kuluttua me tosiaan täällä saa selville, että kuka vie Helsinki voittaa Winner 2012 -näyttelyn parhaan koiran tittelin. Joanna Kuvaja on tällä hetkellä kehän laidalla valinnan tekevän tuomari Johan Juslinin kanssa. Eli täällä ollaan tällä hetkellä takahuonetunnelmissa. Hyvin kutkuttava jännittävä hetki on juuri lähestymässä. Sitä ennen kysellään vähän tunnelmia Best in Show-tuomarilta Johan Juslinilta. Mitenkäs se on viikonloppu mennyt sinun osaltasi? Tosi hienosti ja upeita, kauniita koiria on ollut molempina päivinä. No juuri tästä meinasinkin seuraavaksi Johan kysyä, että minkälainen taso tämän viikonlopun aikana on ollut? Kuten aina meillä Suomessa, meillä on erittäin korkeatasoiset yksilöt vuodesta toiseen. Voidaan kiittää meidän huippukasvattajiamme siitä. Tässä nyt on lähestymässä tämän viikonlopun ja varsinkin tämän päivän huipennus Best in Show. Noin tuomarin näkökulmasta, kuinka haastavaa tai vaikeaa se on valita se paras tänä iltana? Ei se ole yhtään vaikeaa, koska jokaisella rodulla on se oma silhuetti. Ja mulla on myöskin oma mielikuva, minkä näköinen jokainen rodun pitäisi näyttäytyä ja olla. Joten se on helppo vaan zoomata minun mielitykset siihen, minkä näköinen se on, se joka astuu kehäni kohta. Mutta käykö monesti niin, että nämä odotukset ja ajatukset, mikä se muotti pitäisi olla kyseisestä koirasta, jopa ylittyvät? Joskus se. Me ollaan ihmisiä kaikki ja mä oon sanonut, että me koiratuomarit, me ollaan taiteilijoita. Näin juuri. Juhan, kävit ilmeisesti vähän aikaa sitten istumassa tuolla katsomon puolella. Itse en ole siellä käynytkään vielä, joten minkälainen tunnelma kehässä ja nimenomaan katsomossa on? Se on mahtava. Sähköisyyttä alusta loppuun ja kohta se laukee. Onko tullut jotain erikoisia yllätyksiä tässä tämän alkuillan aikana? Totta kai tulee, mutta mä lipsään silti. Ei muuta kuin sinulla on kohta pallohallussa. Tee oikeat ja hyvät ratkaisut. Kiitoksia sinulle. Kiitoksia. Kiitos Juhani. Valtavan hienoa nähdä, miten
teillä tuomarilla on kaikilla vaan se silmä. Näinhän se Juhankin sanoi, että se on helppo sieltä poimia, kun vaan sen kun seuraa silmällä ja katsoo, että tuossa on paras. Joo, se on ehkä lievä yksinkertaistus, koska kyllähän siinä sitten hyvin paljon tarvitaan sitä kokemustakin ja oikeasti tarvitaan myöskin hirvittävän paljon opiskelua, koska ei voi niin kuin kehittyä sitä, kun Juhankin sanoi, että on niin kuin mielessä se silhuetti ja tietää millainen sen pitää olla, mutta ei se tietenkään taivaalta tipahda, että millainen se oikea silhuetti on, vaan kyllä se vaatii opiskelua ja paneutumista ja perehtymistä todella paljon. Ja jos Pohjoismaissa esimerkiksi, niin tuomarikoulutusjärjestelmä on hyvin raskas ja vaativa. Kyllä mä tiedän, että Juhankin on tehnyt sen asian kanssa niin todella paljon eläissään töitä ja istunut koulutustilaisuuksissa ja kuunnellut luentoja ja esitelmiä. Kyllä se on niin kuin kokemuksen ja sen taiteilijan vaiston, niin kuin hän sanoi, niin yhdistelmä. Ja sitten tietysti joku viisas on joskus sanonut, että koiranäyttelyssä kaikista helpoin kilpailu arvostella on muuten se viimeinen kilpailu, eli se best in show, eli näyttelyn kauneimman valinta, koska siinä on 10 erinomaista koiraa. Mm. Siinä on 10 erinomaisten joukosta valittua, niin sillä lailla siinä niin kuin se tekee sen helpommaksi, että joskus voi oikeasti olla jossain pienemmässä näyttelyssä, pienemmässä ryhmässä sit sellainen tilanne, että raapii päätään niiden kanssa, että jos ei oikein löydy 4 kriteeriä täyttävää ja voi olla, että siinä ei kauhean montaa odotunsa parasta edes ole, niin se on huomattavasti haastavampi ja hankalampi tehtävä. Ja kaikista vaikein tehtävä on arvostella rotukehässä sellaista rotua, jota on paikalla 1 tai 2. Niinpä. Ja silloin sun täytyy oikeasti niin se rotumääritelmä tietää ja ymmärtää, että onko se yksinäinen yrittäjä sitten oikeasti niin niiden serttien ja saasippien ja ruusukkeiden arvoinen vai onko se mahdollisesti vaan erittäin hyvä tai hyvä. Et siinä mielessä tietysti meillähän on Suomessa tämä näyttelyjärjestelmä hyvä ja kaikissa niissä maissa, missä on tämä laatuarvostelu, eli tuomari joutuu perustelemaan sen, minkä palkinto hän antaa ja miten hän sijoittaa sen koiran, niin koska siitä kirjoitetaan kirjallinen kritiikki, jonka sen koiran omistaja saa. Aivan. Sitten on paljon sellaisia maita, Amerikka, Englanti, Australia esimerkiksi, joissa ainoastaan sijoitetaan ne koirat paremmuusjärjestykseen ja oikeastaan se omistaja ei koskaan saa tietää, että jos se ei pärjännyt se koira, että miksi se ei pärjää. Nimenomaan. Nyt täällä palkitaan sitten näistä palkittavista viimeisenä niin vuoden kasvattajaryhmät. Ja tämän kilpailun voitti, tämä oli hyvin erikoinen kilpailu, koska tämän kilpailun voitti sveitsiläinen kasvattaja oikeastaan. Aha. Eli nämä Amerikan Cocker Spanielit on kasvattanut sveitsiläinen hyvin maailmalla hyvin kuuluisa Amerikan kokkerikasvattaja Laurent Pissard. Ja hän on myynyt Suomeen sitten niin muutaman koiran. Alun perin taisi olla niin, että niitä oli vain se 4. Ja sitten nämä suomalaiset omistajat, niin yksi heistä ikään kuin ryhmänjohtajana keräsi tämän ryhmän ja rupesi kilpailuttamaan ja kiertämään näyttelyssä tämän ryhmän kanssa. Ja se on tietysti aika haastavaa, jos on vain 4 koiraa koko kasvattajalta maassa, niin ne pitäisi aina, ja ylipäätään se, että kaikki 4 sitten saadaan joka näyttelyyn mukaan, niin se vaatii niiltä omistajiltakin hirvittävän paljon. Ja me kun ollaan suomalaisia, niin tietysti suomalaisuuteen aina jossain määrin liittyy tuo kateuskin, niin sitten on tietysti keskusteltu siitäkin, että onko niin kuin reilua ja oikein, että ulkomaalainen kasvattaja voi tämän kilpailun voittaa, mutta totta kai se on reilua. Hän on ollut paras ja hänen ryhmänsä on useimmin voittanut, että se on ihan reilu peli. Tässä kilpailussa tuli sitten suomalainen Laasaapso-ryhmä toiseksi, joka on myöskin erittäin menestynyt Juha Kareksen ryhmä, josta jo aikaisemmin oli puhettakin. Että kilpailu oli hyvin tiukka, jos mä nyt muistan oikein, niin se oli 2 pisteen ero ja ratkaisu tuli vasta ihan viimeisessä mahdollisessa näyttelyssä Seinäjoen kansainvälisessä lokakuun lopulla. Piiparetaan tässä vaiheessa vielä takahuoneen puolella. Siellä on Joonalla nimittäin yksi Best in Show on pian osallistuva henkilö haastattelussa.
Kyllä tämä takahuoneen meininki on aina jotenkin niin kutkuttavan jännittävä, kun täällä viimeisiä silauksia tehdään ennen kuin mennään Best in Show-kehään. Sanna, kerroppas, millä tavalla sinä ja Elvira nyt olette valmistautumassa tähän loppuhuipennukseen? No ei täällä voi muuta kuin fiilistellä. Tämä on ihan uskomaton tunnelma ja Messukeskuksen voittajanäyttelyn Best in Show-kehä on aina Best in Show-kehistä parhain. Että sitä vaan odotellessa, jännitellessä, fiilistellessä. Ja ihan rehellisesti tässä kohtaa tämmöinen legendaarinen urheilukysymys. Mitkä odotukset teillä on? Ei voi olla odotuksia. Odotukset, hyvä kilpailu, hienoja koiria. Ei voi muuta sanoa tämmöisessä tilanteessa odottavansa. Kun Elvira näyttää oikein poseerauksen mallia siinä. Lasa Apso on rotu. Kerro tämän koiran Elviran ehdottomasti niistä parhaista puolista. Elvira on Lasa Apso -sanan varsinaisessa merkityksessä hyvin, hyvin tyypillinen rotunsa edustaja, joka yhdistää mantereet kaikki sukutaulussaan, taustoissaan ja historiassaan. Itse asiassa Elviran sukutaulusta löytyy tämän kyseisen Messukeskuksen voittajanäyttelyn ryhmävoittajia 6 kappaletta jo aikaisemmin. Että Elvira vähän niin kuin jatkaa perinteitä. Sanna, mikä tässä rodussa juuri sinua kiehtoo? Itsenäisyys ja itsepäisyys. Kyllähän se kaunis turkki tietysti vielä sitten päälle kruunaa sen kaiken kokonaisuuden. Kyllä, tämä oli todella upeasti sanottu. Miten paljon se nyt jännittää? Vielä viimeisen kerran kysyn, että asteikolla 1-10. Äsken sanoit, että tämä haastattelu jännittää, mutta nyt kun ollaan kehään menossa, niin paljon se sitten puolestaan? 15. Loistavaa. Peukut pystyyn, ei muuta kuin tuuria matkaan. Kiitos. Nyt meillä on sitten tosiaan edessä enää se näyttelyn parhaan koiran valinta. Sitä tässä odotellaan tiukkaan. Onko mitään enää kehässä, mitä koiran ohjaaja voisi tehdä vaikuttaakseen tuomarin? Vai onko se homma jo tehty? Pitää pysyä rauhallisena, jos yrittää vaikuttaa tuomariin millään lailla, niin se nyt lähinnä näkyy sitten ehkä hermostuneisuutena. Ei se ainakaan edistä sitä pärjäämistä. Toki useimmiten ryhmävoittoon asti yltävän koiran esittäjät ovat jo sitten siinä määrin rutinoituneita, että kyllä he sen homman osaavat. Ei siinä mitään sellaista vaaraa ole, että siellä jotain katastrofia tapahtuisi. Meillähän tämä Suomessa on sillä lailla esimerkiksi Amerikoista eroava, että USA:ssa tämähän on ammatti, tämä koirien esittäminen, ja nämä handlerit on ammattilaisia ja ei siellä niin kuin isoissa näyttelyissä niin juurikaan koiran omistajat itse sitten esitä niitä koiria, vaan me annetaan rahasta ammattilaisen ohjastettavaksi tavallaan, niin kuin suurin osa ravihevosista raveissa annetaan ammattilaisten ajettavaksi. Että meillä on useimmiten joko sen koiran omistaja tai sitten kasvattaja tai sitten joku hyvä ystävä, joka on erikoistunut tähän handläämiseen. Ja meidän koiran esittäjät kyllä taidoiltaan vetää vertoja ammattilaisille, jos olisivat nämä parhaat sattuneet syntymään Amerikkaan, niin varmaan tienaisivat leipänsä siitä. Että se on varmasti on ihan oma taiteenlajinsa kyllä saada koira esiintymään parhaalla mahdollisella tavalla. No tietysti tämmöisessä kilpailussa, kun Best in Showsta kilpaillaan isossa Helsingin Messukeskuksessa, niin kyllähän siinä niin kuin tiettyjä erityisjuttuja jo suorastaan koiralta edellytetään ja toivotaan. Ja se erityisjuttu on juuri se, että sen pitää kyetä niin kuin osoittamaan ne parhaat puolensa. Te ei riitä enää, että vastaa sitä rotumääritelmää jollain niin kuin vähän arkisella tavalla, vaan siinä kyllä vaikuttaa sitten jo ihan tämmöinen säteily ja lava karisma ja kaikki tällainen. Ja sitä ei ehkä ole helppo uskoa, mutta se on kuitenkin niin, että joillakin koirilla sitä vaan on. Et kyllä ihan samalla lailla niin kuin ravihevosetkin, niin jotkut niistä niin oikeasti niin kuin kilpailevat voittaakseen. Eli niin kuin pystyvät venymään ja haluavat olla ensimmäisiä, niin kyllä ne koiratkin sen jollakin tasolla niin kuin tajuaa, että mistä on kysymys ja mitä toivotaan. Kyllä se niistä sellaisista sitten, kuten sanoin, lavas säteilynä näkee. Joo, se on ihan varmasti näin. Allekirjoitan ihan täysin tuonne, että jotkut koirat on vaan luotu esiintymään. Ja ne tietää sen, että niitä katsotaan, niitä ihaillaan. Ja ne tekee kyllä parhaansa, että ne vallottaisi yleisön myös.
ja se on nyt tietysti sitten myöskin sitä, että tokihan se on myöskin sitä kyseisen koirayksilön luonnetta ja luonteen rakennetta myöskin, että jos vähänkin olisi niin kuin ujoutta tai taipumusta väistää tai arkuutta, niin eihän siitä tulisi yhtään mitään tällä tasolla, että kyllähän ne niin kuin tämmöiset koirat hyvin usein jossain määrin vähän semmoisia ekstrovertteja itsensä esiin tuojiakin jopa ovat, että ja monesta huippunäyttelykoirasta kerrotaan juuri tämän tyyppisiäkin tarinoita, että saattavat olla nuorempana kotikoirina aika haasteellisiakin juuri tämän ominaisuuden takia, että ne, mikä sitten niin kuin näkyy täällä tämän tason kilpailuissa sitten erityisenä plussana siinä esiintymisessä. Että. Ja tämä on pitkä päivä koirallekin, ihan varmasti. No kyllähän se on pitkä päivä koiralle ja tietysti jossain määrin keskustellaankin sitten siitä, että tiukimmassa linjassa jopa sitä mieltä, että onko tämä niin kuin tarkoituksenmukaistakaan koiran kannalta, mutta täytyy nyt kuitenkin muistaa, että ei se koiranäyttelyssä kilpaile koko sitä päivää, vaan se esiintyy siellä rotukehässä ja sitten jos pärjää siellä, niin se esiintyy finaalissa. Nykyään on häkit mukana lähes kaikilla ja koira pääsee sinne lepäämään. Ja nämä ovat tottuneet myöskin nämä koirat siihen, että kyllä ne osaa ottaa rennosti, että ei ne todellakaan niin koko sitä päivää stressaa ja jännitä. Niin. Juha Juslin teki ehkä juuri tämän päivän näyttävimmän sisääntulon kyllä. Kyllä joo. En ole kuullut Juhanin ennen laulavan ja ehkä parempi, ettei tullut toista säkeistä kuitenkin. Nyt lähdetään sitten valitsemaan näyttelyn kauneinta koiraa. Siellä on takahuoneessa varmaan jännitys aika kaakossa. Aika rauhallisiltahan nuo tuossa näyttivät. Sieltä tulee ensimmäisenä ykkösryhmän voittaja Shetlandin lammaskoira. Tämä on nimeltään Blomlain Stroop Blue. Ja omistaja on Marita Aksi. Hän on hyvin pitkäaikainen tämän rodun kasvattaja. Sitten tulee bokseri Hard to be an Angel. Omistaja Saija Sieranen. Rotu ei tosiaan hirveän usein nykyään näissä kehissä sentään pyörähdä Bestin Show-tasolla. Sitten on tämä Tex Corrier Get Off My Cloud. Sileä karvainen kettuterrieri ja vuoden näyttelykoira Suomessa. Ja sitten saman kilpailun mitalipallisijoituksen ottanut lyhyt karvainen mäyräkoira, normaalikokoinen Unitas The King. Ollut kanssa jo meillä näyttelyissä jonkin aikaa, vähintään 2 vuotta ihan huipulla. Sitten Suomen pystykorvaloukkaharjun Lapin Ukko. Päivi ja Arvo Silomäen omistama kansalliskoira tulee kanssa kennelistä, josta on tullut paljon hyviä Suomen pystykorvia ja pärjäävät tosiaan näissäkin isoissa näyttelyissä. Rhodesian koira on kisiimpi Umu. Rhodesian koira on niin kuin ajavien koirien ryhmän voittaja. Sitten on seisojien ryhmän voittaja, lyhytkarvainen Saksan seisoja Outavainen Diiva. Hän on ihan käytännön metsästyskoira, lyhytkarvainen Saksan seisoja Suomessa ennen muuta. Näyttelyt on tämmöistä ylimääräistä plussaa. Portugalin vesikoira Light My Fire de Petra de Anixa eilen oli lauantaisen näyttelyn koko näyttelyn kaunein. Ja varmasti silloin niin jonkunlaisia suosikinpaineita saattaa jopa esittäjällä olla. Sitten on tämä Lasa Susiksua, Cleopatra Eurydice. Ja sitten vinttikoiraryhmän voittaja on Asavak Asamur Vahid. Ja tämäkin on aika mielenkiintoinen juttu, nimittäin tämä rotu on äärimmäisen harvinainen kaikkialla maailmassa. Tämä on hyvin, hyvin harvinainen rotu kaikkialla maailmassa ja ei tästä nyt ole kuin 2-3 vuotta, kun ei oltu kuultukaan, että vinttikoiraryhmässä, joka on hyvin korkeatasoinen, niin Asavak sijoittuisi, saati voittaisi. Ja sitten vaan Suomessa, niin kuin Järvinen ja Juslinkin tuossa äsken sanoivat, niin Suomessa tämä kasvatustyö on niin korkeatasosta, että kasvattajat on ryhtyneet vakavassa mielessä tätäkin rotua harrastamaan ja kas kummaa.
sellaisia tuloksia saatu aikaan, että nyt sitten Asawak on voittanut jo kansainvälisissä näyttelyissä Best in Show-kilpailuita ja on taas tässäkin mukana. Ja kuten huomaa, niin kyllä tässä kaikki nämä koirat, niin siinä määrin rutinoituneita ovat, että kyllä tämä koreografia hyvin sujuu, että ei sillä kyllä pystytä tekemään eroja. Ja hyvä niin. Yleensä Best in Show-tuomarin tehtävä tämmöisessä isossa näyttelyssä annetaan jollekin hyvin kokeneelle kaikkien rotujen tuomarille. Juhan on ollut kaikkien rotujen tuomari, nyt jos oikein muista, niin ehkä tuommoiset 6-7 vuotta ainakin. Ja hän tekee tämän täällä messukeskuksessa nyt ensimmäisen kerran. Ja niin kuin huomaatte, niin Juhan puhui niistä silhueteista ja nythän sitä silhuettia selvästi sieltä tällä Setlannin lammaskoiralla hakee kuitenkin sieltä Turkin alta, että kyllä nämä karvarodut on tietenkin sellaisia, että ei voi ajatellakaan, että ne niitä vaan päältä katsoisi ja siitä arvioisi, että kuinka hyvä se koira oikeasti on. Että kyllä siellä on tuomarin käytävä käsien kanssa siellä Turkin sisällä ja siinä koetellaan anatomiset yksityiskohdat, minkälaiset kulmaukset koiralla on, kulmaukset hyvin pitkälle ja lantio antavat sen liikkeen sitten, että millainen se liike on. Ja samaten kokeillaan sieltä Turkin alta, että onko sillä voimakas rintakehä vai mahdollisesti kapea, kevyt rintakehä ja niin poispäin. Mutta sitten kun tullaan bokseriin, niin kaikki on suoraan näkyvillä, että siinä mielessä toki sekin... Ei paljon huijata. Niin, kyllä siinä niin käytetään kädet ja kokeillaan se samalla tavalla läpi, mutta niin kuin silmäkin kertoo jo enemmän. Bokserihan on hyvin tämmöinen omalla tavallaan ekstreemi rotu, kun tuolla päällä on bokserissa hyvin suuri merkitys. Tietysti kaikilla roduilla sen pään pitää olla sen mukainen, mikä siellä rotumääritelmässä on kuvattu, mutta niin kuin bokserilla sen pään yksityiskohtaa, niin ne on hyvin, hyvin tärkeitä ja oleellisia siinä, että sillä pitää olla niin mahdollisimman kapea tai semmoinen hyvin kapea kallo ja sitten hyvin vahva kuono. Ja se ei sitten taas kasvattajalle olekaan niin maailman helpoin asia, niin kasvattaa juuri sellaisia. Siinä pitää olla ne pään suhteet on hyvin tarkat. Joku voi ajatella, että nämä nyt on, etteikö nämä tule vähän yhdentekeviä asioita tämmöiset, että millainen se nyt sen pään tai koiran kropan jotkut finessit, hienoudet, yksityiskohdat on, mutta nämä lähtee kuitenkin kaikki alkuperäisestä, jokaisella rodulla on joku alkuperäinen käyttötarkoitus. Ja jos nyt esimerkiksi ajatellaan tätä kettuterrieriä, joka tässä on tämän ryhmän kolme voittajana, niin sehän on alun perin koira, jota on käytetty haittaeläinten, vahinkoeläinten metsästämiseen luolissa ja käytetään edelleenkin Suomessakin hyvinkin yleisesti kettujahdissa, supikoirajahdissa ja niin poispäin. Ja tällöin yksi aika oleellinen kysymys on se, että tai kriteeri on se, että se ei saa olla niin raskas, ettei tuommoisen normaalin ihmisen sormet, kun kädet pistetään vastakkain, niin niiden pitää ulottua tuon rintakehän ympäri. Että jos se on niin suuri, että kädet ei ulotu sen ympäri, niin silloin se ei kyllä mahdu myöskään sinne luolaan ja kyllä. Se ei ole silloin siihen tarkoitukseen käyttökelpoinen. Siinä on kyllä sikäli hyvä järki olemassa, että näille on aina joku perustelu. Ja täsmälleen sama perustelu pätee sitten mäyräkoiraa, joka tässä on sitten seuraavana tämä Unitas The King. Niin ihan samalla tavalla sillä ei saa olla liian suuri rintakehä, jotta se mahtuisi sinne luolaan, kun sattumalta se käyttötarkoitus on, alkuperäinen käyttötarkoitus on sama kuin sillä kettuterrierillä. Ja kaikki nämä mäyräkoirankin niin rakenteen yksityiskohdat, niin alun perin ne ovat muotoutuneet tietynlaisiksi juuri sitä tarkoitusta silmällä pitäen, että miten se siinä luolametsästyksessä toimii.
toki mäyräkoiriahan käytetään sitten edelleenkin myöskin ihan käytännön metsästyksessä, paitsi luolametsästyksessä, niin myöskin ajavina koirina. Että ennen kaikkea niin peuran, Suomessakin valkohäntäpeuran metsästyksessä, toki yleensä kyllä sitä karkeakarvaista versiota, mutta kyllä varmasti on näitä lyhytkarvaisiakin. Sitten täytyy myös muistaa yksi sellainen asia näistä kaikistakin koiraroduista, että joilla on vanhaa metsästyskoirat taustaa, niin jossain määrin ne vaistot ovat kaikissakin tapauksissa tallella, että vaikka sitä koiraa ei koskaan käytettäisikään mihinkään metsästykseen, niin omistaja voi silti joskus jossain tilanteessa yllättyä sit, kun se paikka tulee kohdalle, että sillä koiralla sit kuitenkin sitä metsästysviettiä on. Syvällä se istuu ainakin. Niin. Suomen pystykorva on hyvin tyypillinen metsästyskoira. Meillä rekisteröidään näitä vajaa 1000 vuodessa. Ja melkeinpä sanoisin, että lähes kaikkia käytetään ainakin jossain elämänvaiheessaan niin linnun metsästykseen. Ja Suomen pystykorva on sitten samalla lailla, niin kaikki nämä rakenteelliset yksityiskohdat tulee alun perin siitä metsästyskäytöstä. Se pitää olla hyvin lyhyt, rungoltaan neliömäinen, koska kun se haukkuu lintua puuhun, metsoa teertä puuhun, niin sitten kun se teeri siitä puusta lähtee, niin se lentää sen muutama sata metriä ja tuo lyhyt rakenne palvelee sitä, että sinne täytyy aika nopeasti päästä sitten perään, että sen uuden haukun metsästäjää varten saa sieltä seuraavasta puusta, mihin se lintu laskeutuu. Ja samasta syystä niin se ei saa olla kovin raskas, koska jos se on Suomen pystykorvaan raskas, niin sit se ei yksinkertaisesti ehdi tarpeeksi nopeasti niin siihen sen karkkoavan linnun perään. Toki siinä sitten vaaditaan vähän muitakin ominaisuuksia, ne linnun pitää löytääkin ensin. Se tietysti on aika olennainen osa. Sitten ollaan Rhodesian koirassa. No sitten ollaan Rhodesian koirassa ja Rhodesian koirahan nämä alkuperäinen käyttötarkoitus on niinkin hurja, että kun on tosiaan käytetty sitä metsästykseen, jopa leijonien metsästykseen. Täytyy nyt tietysti muistaa, että ei Rhodesian koira siellä Etelä-Afrikassakaan niitä leijonia yksikseen ole metsästänyt, vaan näitä on sitten käytetty niin kuin useamman koiran ryhmissä. Mutta tietyt ominaisuudet tuossa rakenteessa ovat edelleen sellaiset, mitkä on olleet siinä metsästyskäytössä tarpeellisia. Sitten sillä rodullahan on yksi erikoisuus, on se, että sillä on niin kuin se nimikin, englanninkielinen nimi on Rhodesian Ridgeback. Eli sillä on semmoinen vastakarvaharjanne tuossa selässä. Ja ulkomuotoarvostelussa se on aina katsottava läpi, että se on ylipäätään olemassa ja että se on oikeanlainen. Okei. Okay. Mistähän maailmankaikkeudesta semmoinen on sitten syntynyt? No niitä sellaisia, niin joillakin koiratyypeillä on vaan ollut ja sitten on katsottu, että se on tällä koiralla niin kuin semmoinen tuntomerkki suorastaan, että se on haluttu säilyttää. Sillä ei sinänsä käytön kanssa ole mitään tekemistä. Sitten Saksan seisoja. Joo, seisojilla on oma ryhmä. Sitä kutsutaan myös kanakoiraryhmäksi ja näitä rotuja kanakoiriksi. Lyhytkarvainen Saksan seisoja on Suomessa verraten yleinen metsästyskoira, eli käytetään metsäkanalintujen ennen muuta riekon ja teeren metsästykseen ja se seisomalla osoittaa löytämänsä linnut metsästäjälle, joka sitten pyrkii pääsemään ampumaetäisyydelle ja jälleen kaikki nämä ominaisuudet, mitkä siinä näkyvät ja rakenne ja vahvuus ja kaikki tämmöinen, niin se on oltava tietynlainen, sekään ei voi olla liian raskas, koska sitten se ei jaksa pitkää päivää tuolla kairassa tehdä. Tässä on sitten eilinen voittaja kuvissa. No joo, Portugalin vesikoiralla myöskin se on toiminut kalastajien apurina, se on uimalla kuljettanut niin verkkoja ja kaikkea tämmöistä. Ja esimerkiksi tämä saattaa näyttää, että miksi sen karva on tuollainen, miksi sitä on jätetty tuohon etuosaan, miksi tuolla perässä ei ole karvaa, niin siihenkin on ihan käytännöllinen syy. Jos olisi koko turkki, niin kun se kastuisi, niin se painaisi niin paljon, että se haittaisi sitä vesityöskentelyä, kun tämä on alun perin vesikoira.
Mutta sitten kuitenkin niin tuossa etuosassa on oltava, että se sitten lämmittää ja pitää sitä kehoa ja sisäelimiä lämpimänä, ettei se niin sanotusti jäähdy ja kylmety se koira niissä vesitöissä ennen aikojaan. Yleensä näille vesikoirille on kaikille tyypillistä sitten, että kyllä se niin kuin sillä lailla siellä perimässä on, että ne on aika halukkaita uimaan. Ja esimerkiksi tuo turkin laatu on aika tärkeä, että sen pitää olla tietynlaista, jotta se soveltuu niin kuin märkiin olosuhteisiin. Sitten näissä kääpiökoirissa, joihin Lhasa Apsokin kuuluu, tässä tämä Siksua Cleopatra Eurydice, jonka omistajaa äsken tuolla backstageillä haastateltiin, niin näillähän on monella tämmöisiä hyvin mielenkiintoisia historioita, kun monet näistä roduista, niin kuin tämäkin, niin on tuolta kaukaa idästä kotoisin ja sitten niin on olleet temppelinvartijoita, munkkien kavereita, palatsien ilmoittavia vahtikoiria ja jopa sellaisia, joiden tehtävä on ollut, niin pitää jo pahat hengetkin loitolla, että on aika vaativia vahtimistehtäviä ollut. Isompi duuni siinä. Joo. Tässä on sitten jo turkihoidollinen aspekti. Siinä on turkihoidollinen aspekti. Kyllä nämä on niin kuin sellaisten ihmisten koiria, jotka tykkää käsillään tehdä ja osaa käsillään tehdä, että sen jaksaa pitää kunnossa. Ja tietysti kun sen pitää alituiseen kunnossa, niin ei se kunnostamisjuttukin on toki sellainen, että jos sen antaa niin sanotusti mennä läpi käsien, niin sitten se on iso työ, kun sitä rupeaa laittamaan. Tässä on ilmeisesti sitten käynyt niin, että koska sitä vinttikoiraa ei tuossa ainakaan nyt näkynyt, niin ilmeisesti vinttikoira on ollut ruotsalainen. Eli ruotsalaisille tämä on aina vaativa ja hankala tämä Helsingin messukeskus siinä mielessä, että he tulevat tänne kilpailemaan sertifikaateista ja valionarvoista ja voittajatitteleistä. Ja se on ihan kivaa, kun he voittavat siellä rodun ja saavat sen tittelin, mutta sitten jos voittaakin enemmän, niin sitten täällä ryhmässä niin tulee tämä probleema juuri, että laivat lähtee. Niin, joutuu lähtemään niin, pois. Niin se voi olla, siis sitä on olettama, en tiedä, mutta että voi olla, että paras vinttikoira on lähtenyt jo laivalle. Ja sitten meillä suomalaisilla on tismalleen sama tuota haaste edessä viikon kuluttua, nimittäin nämä on niin kuin sovitusti limittäin pohjoismaiset merkittävät näyttelyt niin, että kun meillä on nyt tänä viikonloppuna nämä näyttelyt Helsingissä, niin sitten ensi viikonloppuna kilpaillaan Tukholmassa vastaavissa, toki hieman pienemmissä kilpailuissa. Ja sitten suomalaiset, kun voittaa siellä rodun tai ryhmän, niin sitten on taas tämä sama juttu, että laiva lähtee. Onko se sitten niin, että siinä ei kisaa mukaan enää pääse, vaikka mitä tekisi? No siis tietysti täytyy sitten... Jättäytyy laivasta pois. Niin voidaan jättäytyä laivasta pois ja yrittää varata sitten uuden matkan. Kyllähän moni niin tekee. Tässä aletaan nyt olla aika lähellä H-hetkeä. Kyllä. Vielä katsotaan kaikki läpi kertaalleen. Ja niin kuin huomaat, niin kyllä nämä erinomaisesti esiintyy ja herpaantumattomasti nämä koirat, että eipä niihin juurikaan se päivän pituus ja muu sellainen vaikuta. Eikä vaikuta esimerkiksi musiikin kovuus ja muuta. Nythän täällä on tavattoman miellyttävä tämä, kun täällä on elävä musiikki, live-bändi tuossa soittelee, niin he pystyvät passaamaan sen sillä miellyttäväksi sen musiikin. Kyllä. Ja pystyy nopeasti vaihtamaan ja muuta, mutta valitettavan usein nykyään niin nämä isot koiranäyttelyt tuolla muualla maailmassa on menneet niin pitkälle jo sen shown ehdoilla, että valtava diskojytä paukuttaa ja sitten noi spottivalot menee villisti kaikki mahdollisiin suuntiin, niin kyllä siinä sitten jo kokeneeltakin koiralta vaaditaan jo aika mahdottomia. Tulokset ovat tosiaan tulleet, joten nyt... Joo, hän kertoi ne Leena Sarvelle, joka on meidän erinomainen ja myöskin hyvin kokenut kuuluttaja
näissä messukeskuksen näyttelyiden finaaleissa. Ja hän, Leena on kyllä oppinut niin innostamaan ja saamaan yleisön mukaan todella loistavalla tavalla, että se tekee kyllä pisteen iin päälle tässä showssa. Sieltä lähti ainakin bokseri ulos. Tässä nyt siis käy sillä lailla, että niin kun se menee virallisesti niin, että ei saisi koskaan kertoa ennen kuin on ratkennut, mikä koira milloinkin on kyseessä, niin tässä nyt kerrotaan nämä koirien henkilötiedot samalla, kun ne koirat siirtyvät kaikki tuonne taakse odottamaan ja sitten sieltä vaan kuulutetaan ne neljä sijoittunutta. Että ei tässä vielä kukaan menettänyt mitään. Jaa, mä jo säikähdin, että nyt. Siinä on Juhanilla vähän paineita varmaan kyllä, niin kuin tämän Suomen pystykorvan osalta voisi kuvitella, että toiset tykkäävät, että ilman muuta kotimaisen rodun pitäisi pärjätä, mutta tietysti niin laadullaan siinä jokaisen pitää pärjätä. Ja joskus kritisoidaan näissä kilpailuissa sitten ulkomaalaisia tuomareita siitä, että jos ei esimerkiksi Suomen ajokoiran rotua tunne, niin ryhmätuomari ei välttämättä ole niin hyvin perillä siitä laadusta, niin sitten saattaa jäädä hyväkin koira sijoittamatta. Valtava hieno tunnelma. Täällä on kyllä vielä tällä aikaa hillistä. Toi Portugalin vesikoirakin, kun se on mä nyt ihan on varma siitä, että mikä se kotimaa oikein on, mutta jos se on todellakin Portugali tai Espanja, niin kyllä se aika kaukaa on tullut. On. Eikä se turhaan tullut, kun se eilen jo voitti. Sitten kutsutaan paikalle lisää arvovaltaista väkeä. Eli sinne menee ensimmäisenä Järvinen, joka äsken tuosta viereiseltä pallilta lähti niin tuolta valmistautumaan. Kari Järvinen on myöskin kansainvälisen kennelliiton FCI:n hallituksen. Taitaa olla jo kaikkein pitkäaikaisin jäsen, että hänellä on hyvin merkittävä kansainvälinen kennelura, ei pelkästään kaikkien rotujen tuomarina, vaan tämmöisenä arvostettuna ja hyvin taitavana kennelpäättäjänä. Ja sitten kaikki varmaan tuntee Elisabeth Rehnin, joka on Suomen Kennelliiton kunniajäsen. Hänhän on kova koira-ihminen ja niin kuin kaikki kovat koira-ihmiset, niin kertoo omista edesmenneistä koiristaan, sukusta ja lakusta. Silloin kun hän pyrki presidentiksi, tai siis kun hän oli vähällä päästä presidentiksi, niin hänellähän oli kaikissa vaalitilaisuuksissa suurin piirtein ne kaksi Newfoundlandin koiraa mukana, ne suku ja laku. Sehän oli vaan hienoa PR koiramaailmalle. Se oli ihan hienoa PR. Tosin se oli tämä Jussi Lähde, joka väitti, että niin se ratkesi niihin koiriin se vaali, että niin Martti Ahtisaaren eduksi oli se, että Elisabetilla oli ne koirat mukana, mutta paha sanoa, ei taida olla tutkimustulosta siitäkään asiasta. Ei varmasti. Kyllä ainakin poliitikot mielellään niin koiratapahtumissa käyvät, että vaihdoin tänään nimittäin pari sanaa tuossa Pekka Haaviston ja Antonio Floresin kanssa tuossa messukeskuksen portaikossa. Ja minun tietääkseni heillä ei ainakaan ole koiraa, mutta ehkä on tulossa. Niin, ilmeisesti joku perheen lisäys on tulossa sinne. No. Siellä otetaan vielä lisää. Joo, tulee sponsorien edustajia, niin kuin tietysti kuuluu tämän tyyppisissä tapahtumissa. Eipä tällaisia hirveästi järjestetä ilman sponsoreita, että kyllä se sponsorilla aika tärkeä osa. Meillähän tosiaan nyt sitten, niin äsken puhuttiin siitä maailmannäyttelystä 2014, joka on siis elokuun, olisiko se ollut 8-10. päivä elokuuta 2014 täällä Helsingin messukeskuksessa. Mutta meillä on tulossa valtavan iso koiratapahtuma myöskin ensi vuonna tästä samaisesta messukeskuksen näyttelystä, kun vähän niin kuin maailmannäyttelyä varten, niin kenraaliharjoituksena harjoitellaan niin, että meillä on kolme
kaksipäiväinen, kun nyt tämä oli kaksipäiväinen tänä viikonloppuna, niin ensi vuonna tämä on kolmepäiväinen niin, että perjantaina, lauantaina ja sunnuntaina kaikkina päivinä on, on kaikkien rotujen näyttely. Ja jos yhtä paljon koiria tulee kuin nyt, että jos olisikin 8000 joka päivä, niin se on 24 000 ilmoittautunut. Ja neljänneksi sijoittuu tässä nyt se Portugalin vesikoira sieltä kaukaa Euroopan toiselta laidalta, joka eilen täällä voitti Helsinki Winner-näyttelyn. Eli aika menestyksekäs matka näyttelyn kaunein toisena päivänä ja neljänneksi kaunein toisena. Joo, se on enää näkökoirat, ei ole enää ihan aikamoisen seulan läpi tulleet jo tähän asti. Joo. Sitten jännitetään kolmosta. Joo, mä kyllä vähän ennakoin äsken, että kyllä se varmaankin tässä tulee sijoittumaan. Ja toi on oikeasti todella hieno. Se on vielä, kun se on uros, niin se on näyttävämpi kuin nartut. Se on täydessä karvassa. Se on oikein hienon värinenkin. Silloin Suomen pystykorva hyvin tärkeä ominaispiirre on toi häntäkiekko, että se on tietynlainen. Silläkin on oma tarkoituksensa, koska sillä vaikutetaan siinä metsästystyöskentelyssä siihen lintuun. Sillähän on hieno, kerta kaikkiaan hieno yksilö. Kolmanneksi sitten silleen karvainen kettuterrieri. Tai toiseksi. Toiseksi. Eli tämä on nyt sitten sen vuoden näyttelykoirakilpailun jaetun ykkössijan voittanut koira. Ja nyt kun uusi pistelasku kausi on sitten jo käynnistynyt, niin sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että on hyvissä asemissa heti jo tämän. Kohtalaisissa. Niin, tässä on niin kuin vähän otettu 2013 kilpailuun jo, otetaan täällä, niin tämmöistä varas lähtöä. Sitten näyttelyn paras koira. Pestyn se koira on Lars Aapso, Siksua, Cleopatra ja Yrdise. Ja tämän koiran omistaja on Pia Helistölä Laurila. Ja kasvattaja on siis Juha Kares. Ja tämä on myöskin meidän vuoden näyttelykoirakilpailussa jo edellisellä kilpailukaudella hyvin korkealle sijoittunut. Ja Kareksen kasvatti voitti edellisenä vuotena, että kyllä ei nämä. Enää niin kuin sattumalta tulee, että kyllä meillä tässä rodussa Suomessa on huikea taso. Ja tämähän on myöskin sellainen rotu, joka on korkeatasoinen maailmalla, että ei tule mitään helposti eikä ilmaiseksi. Valtavan suuret onnittelut. Siellä tuli saman tien ryhmän valokuvaajia nyt. Ja toivotellaan kaikille hyvää kotimatkaa. Olipa hienot kaksi päivää, kyllä. Ei voi muuta sanoa. Joo, mä en kävijämäärää tiedä, mutta varmasti yli 30 000 ihmistä täällä kuitenkin nytkin oli. Että. Valtava hieno näyttely. Meidän on tässä vaiheessa aika lopetella. Siellä odotellaan vielä sekunti, että saadaan, jos saataisiin vaikka voittajahaastattelu, mutta siihen varmaan menee vielä tovi, koska tässä nyt varmaan muutama siinä on vähän kuva räpsästä. Joo, siinä on vähän seremonioita ja sitten varmaan koiran taustatiimit tulevat onnittelemaan ja halailemaan. Ja no mikäs meidän on tästä tunnelmissa pysyessä? Katsotaan nyt, miten se Joanna siihen sitten onnistuu väliin tunkemaan ja pyytämään aikaa. Kyllä se varmasti järjestää. Valtavan hieno koira kyllä. Se on hieno koira ja toi turkkikin on kuitenkin sit sellainen niin kuin Absollakin, että sen pitää olla nimenomaan tietynlaatuista, että se ei saa olla liian semmoista pehmoista, että se on tärkeä ominaisuus, että miten se laskeutuu ja millaista se on. Kyllä melkein voisin satasen lyödä vetoa, että koira tietää voittaneensa. No vähän näyttäisi kyllä, joo. Ei se kyllä mitään anteeksi pyytele. Ei. Ne on varmasti aika iloinen porukka siellä. Koiraomistajaporukka. Nyt tulee sitten varmaan, en yhtään ihmettele, vaikka tämäkin koira ja ilman muuta olisi ilmoitettu Tukholmaan, ettei tässä kauhean kauan laakereilla levätä.
ja sitten Tukholman jälkeen on vähän pitempi tauko, muutama viikko jo on vähän pitempi. Sittenhän meillä on Suomessa vähän sitä ongelmaa, että meillä ei ole hirveän paljon hyviä paikkoja, missä isoja koiranäyttelyitä järjestetään. Mutta sitten seuraava, mihin koirakansa vaeltaa, niin on Loppiaisen tietä, missä Kajaa, niin kylmään pallon palliin. Sinnekin tulee varmaan taas lähes 4000 koiraa. Sitten voittaa Hasse. Kiitos Hasse. Ensimmäinen oli sinulta. Täällä on nyt erittäin upeat tunnelmat, täytyy sanoa. Vasta juteltiin tuossa, Sanna, sinun kanssasi. Ei ole kovinkaan pitkä tovi ja Elviira. Ai että, mikä koira. Nyt omin sanoin, sanoi jotain. Kato, taasko jännittää? Ei. Itkettä. Jännitä, joo. Joo. Tosi tunteikasta. Ihan mahtavaa. Tämä on juuri niitä harvinaisia hetkiä, kun haastattelijakin sekoilee pahasti sanossaan ja rupeaa jännittämään yhtä lailla. Sanna, pakko kysyä tähän nyt. Tuossa äskeisen haastattelun jälkeen kerroit, että kotikatsomokin seuraa, joten ehkä pieni terveinen Elviiralta ainakin. Hei Ossi, Atte ja Iina ja Iskä. Terveisiä kotiin. Ihan mahtavaa. Kiitos. Tuossa Sanna kyseli niitä odotuksia ennen kuin kehään tulitte ja silloin olit vielä sitä mieltä, että ei tässä mitään odotella enää. Tuliko tämä nyt suurena yllätyksenä? Ei tämmöisiä voi odotella, joo. Ihan. Joo. Elviirakin meinaa sanoa jotain. Koiran omistaja löytyy myös tästä vierestä. Kerro oma nimesi. Pia Helistola Laurila. Omistajan silmiin, miltä tämä päivä näytti kokonaisuudessaan? On tosi huippu. Ei siihen ole vaan sanoja. Minkälainen koira Elviira sinun mielestäsi on? Sannalta kyselinkin jo jotain kommenttia tuossa ennen tätä Best in Show-kehää, mutta mitäs omistaja on mieltä? Se on tosi ihana ja rakastettava koira. Se on ihana ja ihana. No nyt ainakin ymmärtää tämän ihanuuden. Minunkin mielestä se on erittäin ihana näköjään ja monen muunkin. Minkälainen kilpailuhistoria teillä muuten on Elviiran kanssa ollut? Kumpi vastaa? No, Elviira on vasta 2-vuotias koira ja on kilpailu oikeastaan vasta 4 kuukautta. Varsinaisesti on juniorivoittaja, on juniorimaailmanvoittaja, on tämän vuoden maailmanvoittaja, on nyt 4 kuukauden aikana noussut tämän maan voitokkaimmaksi kääpiökoiraksi. Ja nyt se on Messukeskuksen voittajanäyttelyn bestissuun. Aivan ihana. Tuossa oli huvittavaa, kun sanoit, että on vasta 2-vuotias, niin voisi ajatella, että sitä kokemusta ei niin paljon ole, mutta kyllä tämä yksilö on kerennyt jo hankkia ja varsinkin valloittaa. On. Aika luonnonlahjakkuus. Se oli 5 kuukautta vanha, kun ensimmäisen kerran oltiin Elviiran kanssa kehässä ja en mä tiedä. Se oli siitä hetkestä lähtien, mä en tiennyt, mitä minä siellä teen. Elviira vaan otti sen. Se oli Elviiran juttu. Minkälaista tulevaisuutta tästä sitten ajatellaan eteenpäin? No ensimmäiseksi tiistai-aamuna kukonlaulun aikaan lähdetään Orlandoon Eukanupa World Challengeen edustamaan Suomea. Ja 42 maailman huippukoiraa kilpailevat Orlandossa Amerikassa rahakin palkinnoista, mutta ihan käsittämättömän upea kutsutilaisuus. Me lähdetään ylpeänä edustamaan sinne Suomea ja koko tätä ihan älyttömän hienoa kulttuuria tässä maassa. Et Suomi on hyvä maa koiranomistajalle ja Suomi on hyvä maa muillekin, kaikille. Te lähdette ylpeänä edustamaan ja me ollaan kaikki ylpeitä teidän puolesta. Vielä Sanna, kerro tiivistettynä, minkälainen tämä koko päivä on ollut, jos lähdetään ihan sieltä aamusta liikkeelle ja mihin aikaan se teidän osalta alkoi? Me tultiin aamulla jo ajoissa, koska me tiedettiin, että täällä on ruuhkaa, paljon autoja tulossa ja muuta. Että me oltiin vasta iltapäivästä 1 aikaan, alkoi rotukehä ja me kerittiin hyvin valmistautua ja kampailee ja vähän ottaa rennostikin ja vähän herkuttelemaan ja viettämään aikaa ystävien kanssa. Ja no sitten rotukehien ja kaikkien monien hienojen yllätysten kautta me ollaan täällä tänään. Mä en edes tiedä, mitä kello on. Onko nyt jo ilta? Tavallaan nyt on ilta, joten en myöskään halua häiritä teitä enempää. Tämä on varmasti upea tunteikas hetki teille ja varsinkin sinne kotikatsomolle, joka on teitä seurannut. Ja täytyy sanoa, että olipa hienoa, kun juteltiin ennen tätä kaikkea. Onnea oikein paljon. Kiitos. Suuret kiitokset. Näihin tunnelmiin on hieno lopettaa. Haluan kiittää katsojia ja
vieraita ja tietysti Tapi Eerola. Kiitos paljon, että olit tässä kommentaattorina. Asiantuntemustasi oli oikein ilo kuunnella. Kiitoksia, kiitoksia. Eikä se koira mene Tukholmaan, kun se menee vähän kauemmaskin. Joo, otti alkuun vähän tällaisen pidemmän spurtin. Meidän puolesta nyt ei muuta kuin kiitos ja oikein hyvää yötä.